Mä näytän apinalle, mä haisen rommille. Se kuulostaa hyvälle. Joo, siis miksi tää striimi mielessä myös, plus miksi tää nyt on tälle, että kiitos YouTube. YouTube ilmoitti mulle itelleni, että hei, Sami on nyt striimaa. Kiitos, Luki. Kiitos. Niin katsotaan nyt, että jos tää striimi menisi ihan fine. Epäilen, koska yleensä mikään ei mene täysin fine. Joten mennään tänne gamescreeniin ja hapuski! Ja sitten katsotaan, toimiko? Toimiko? Do you want to work? Do you want to work? Tää se toimi! Herra jestas! Ihmeä kumma se toimi. What the fuck? Alright. Sorry, mun on pakko vaan kahtoa, että tää varmasti nyt toimii kaikki. Okei, hyvä. Kaikki toimii. Kaikki toimii ja silleen. Ja muuten nyt muuten hyvä kun nyt tuli tässä puheeksi, niin tänne puheeksi. Mä voisin siirtää mun webkameran tällä kertaa. Nyt toiselle puolelle. Pup! Noin! Siirtää se tonne, noin. Sitten siirtää sut. Oh yeah. Kaikki tykkää tästä. Jee! Yeah. No niin, no nyt se on oikealle puolelle. Että nyt mä voin jopa näyttää teille tämän kaiken mun hienon... Tai että kuka tappaa kenetkin tällä tavalla, koska viimeksi oli se ongelma tässä. Joten nyt se on niinku oikealla puolella. Ripius tänään hajos läppäri. Damn. Mä toivon, mun läppäriä ei ole, koska silloin tulee maailmanloppu mulle. Joten ensinnäkin hajetaan se alta pois. Tässä on mun patlenetti. Jedan! Noniin, nyt mennään pelaamaan. Ja jos joku muuten teistä haluaa nyt pelata mun kanssa, niin saatte tosissa tulla pelaamaan mun kanssa. Nähtävästi JM ehkä haluaisi pelata, mä en nyt ole ihan sitä varma. Sami on sobra, koska pup! Pup! Pelaatko nyt mitä? Joo, me pelaan Overwatch. moro vaan punainen mustikka ja kaikille teille Junnik, Joonan ja Roopin PvP, Niptroni, Geles, ja siis kaikki, ketkä nyt saavutte paikalle juhlistaa mun upeita synttäreitä. Mun upeat synttärit, mä oon askel lähempää hauta. Eikö se ole kiva? Eikö se ole kiva? Tee musiikkia samalla. No tee, nice. Tee ihmeessä. Musiikkia vittu, mä haluaisin itekin opetella musiikkia. Okei, okay, JM, ala tulla. Tule tänne sisälle. Mä tiedän, että sä haluat kumminkin. Mä en tiedä, lähtikö se Invi. no nyt se lähti. No niin, nyt se lähti se Invi. No niin, alahan tulla sieltä. No niin, tulihan sieltä. Näyttääks toi vieläkin sulle, että olisi pelaamassa Overwatchia? Joo, siis mulle näyttää, että sulla on 4. päivä putkeen. Niin kuin sä oot menossa. Sä oot vieläkin 4. päivässä putkessa menossa. Oon vaan kattonut YouTubea koko päivän puhelimella. No siis hei, mikä se parempaa? Istua, rentoutua, olla silleen, oh yeah, oh, katsotaan YouTubea. Kyllä mäkin tein sitä tosi monta kertaa. Lataa just Overwatchia, että tuu kohta. Noniin, onne vaan. Kiitos Johanna, kiitos. Ja kiitos Junnikki, kiitos. Kiitos, että otat taas 100 € ohjelma, niin se on parasta olla hyvä. 100 € ohjelma, mikä on 100 € ohjelma? Mikä on 100 € ohjelma? Miksi laittaa tuo Facebook tuonne oikeassa alareuna? Nää, mä yleensä tykkään pitää se mieluummin niin kuin näissä. Mitä synttäri pois? Mistä mä puhun sulle, JM? Mulle kuuluu hyvää, kiitos kysymästä. Paitsi, että mulla oli 7 tunnin työpäivä, että mä saat olla aika väsynyt ja kärttynyt. Itse on pelannut koko päivän, sekin on hyvä vaihtoehto. Niin mä en oo ikinä facecamia tykännyt pitää niinku alaruudussa. Mä en rollaa silleen, sanotaanko näin. Mä näytin mun battletagin ihan tässä striimin alussa. Tai no ei ihan striimin alussa, mutta aika lähellä alkua. Ai musiikin teko-ohjelma, nice. Nice. No niin, joku sanoi, että pelaa koska mä tykkään. Hey, waiting for players, tämä se on parasta. Aina waiting for player. Haluatko JM muuten tulla tähän puhumaan samalla? Vai haluatko olla hiljaa? Pisi striimin mutella taustalla, joo. Haluatko tulla team chattiin? Onko sä RS Albin? Totta. Hyvin sanottu. Hyvin sanottu siellä takarivissä. Ja terve vaan Hepemon. Ja Adde. Kiva, että pääsitte paikalle. Tosi sopa, että tulitte paikalle. Olen otettu. Miksi ette mene Discordiin? En mä tiedä. Haluutsä mennä? Voihan me mennä Team Chattiinkin, sekin toimii. Joo, katsotaas. Mennäpäs Discordiin. Seija, sä oot varmaan Discordissa, ainakin näin mä oletan. Ja se laittoi nyt muteille tän, joten se ei varmaan kuule mua. Äkää hätääkö, peli alkaa ennen muakin. Noniin, mä koolaan JMille.
Katsotaan vastaako se. Ei vittu makee. No niin, JM. Hello. Ei helvetti. Tässä. Hiljaa siellä. Herra jumala, peli jää kovalla. Jos niin ei kuulu mitään. Niin mä vähän oletinkin. Miten peli jää nyt on näin kovalla? Jesus. Kauhein kovalla. Hyi! Enkä hiemmalle. Mä haluan kuunnella. Mä softa sulla samaan aikaan. Todennäköisesti. Todennäköisesti. Ja nyt se, nyt se peittää ton chatin. Ei! Mä olen huono stream. I'm bad stream. Mä oon huonoin striima ikinä. Voisi sä OV takas PClle? No sä et oo ollut yli 4 kuukautta vittu niinku PClle luuki niinku Overwatchissa. Come on, Sami, man! Sami, mä en sit edelleenkään kuule sua. No niinpä tietysti et kuule sua. Tosi kivaa, hei. Tää kattoo oma matsin jälkeen. Mä ainakin menen tappaa jo väkeä. Mä ainakin jot aion tappaa. Jää pieni sekunti. Mä pelaan kyllä. Don't you worry. Noni! Nyt! Joo, se on kato, tää Windows-updateit on ihania. Ne muuttaa kaikki asetukset päin vittiä. Kaikki asetukset menee vittuun. Kaikki asetukset. Niin, mä en jo kuolla. No hyvä, niinhän se kuuluukin. Ai saatana, siellä on solttu tuolla oikealla, niin siellä olisi niinku kiva saada. No niinpä. Mistä se ampui minua? Ai jostain. Aa, ah, shit. Ui, saatana, mitä? Sarja sattuu. Tää ei oo vaan ätäkin, se ei oo kyllä orisa niin hyvä kuin defensessa, mutta no kyllä se toimii. Se on enemmän liikkuva niinku hyökkäys kuin ui saada. Se on enemmän liikkuu kuin perkele tuo mikä tää on. Jep. Reinhardt. Jep. Hyvä, kiitos hoitsen. Täällä Reinhardt tulee vähän lähelle tänne ja mä tarvisin hiiliä. No mäkin tarvitsen vähän niinku oh, shit. Tällä hetkellä. Kiitos. Ole hyvä, no worries. Okei, meidän Lucio on mukana. Hyvä. Oo. Ui saatana, mä en oo karkaa koko ajan. Nop. Reinhardt, takaisin. Jos koht pääsis. Hei, lopeta. Stop it. Ui saatana, mä kuolen. Oi vittu. No Zarya, kaikki hyökkäät on Zarya, kun sulla on kun se pistää noita kukkulia, niin se saa ihan vitusti damage. Jep. Oh shit. Shit! Nää puskee kovasti päälle. Mikä on sun battle tagi? Mä näytin edelleenkin sen vähän striimin alussa, että kannattaa etsiä sieltä. Sami X JM equals Jaumi. Onks tää nyt fanfictioni? Minä... Ne tulee mun perässä! You can do it, dude! You can do it! Jee, mä otin pointille! Hän ei droppa speedin. Hei, vittu! Mulla oli niin vähän damage torvia, nyt turjattiin tappoa, mut saatana! Niillä on muuten TP siellä niinku sen pointit vieressä siinä yhdessä ohuessa, niinku, mikä se on se kellotorni tai vastaava. Apua! Nop! Mulla on vähän ongelma täällä. Herra jestas, nää on aggressiivisia otuksia. No niin me päästä. Niin hyvä. Kun kato, tässä on se ongelma, että jos me... Genji do. Heti kun me päästään läpi, heti kun me paskotaan niitä joku 1 tai 2 tyyppiä, me päästään läpi. Jep. Asensin uuden SSD-koneeseen, niin siinä samalla meni. Joo siis, kannattaa jos SSD:lle niin saat asennettua, niin... Sehän tulee nopeeta, sullahan... Saatana, niin pitää hattua. Tosi nopeeta. Varo! Auttaa mua. Apua, se tappaa niin. Eikä tapa. Melkein. Mä menin siihen vielä niinku, et varmaan tappaa. Joo, mä sä olit mun toi... Sano nyt. Ai mä oon sun vihollinen. Joo. Okei, kiitos. Sä oot se mun beitti. Niin mä oisin syö. Joo, selvä. No niin, hei nyt päästiin. Mulla on edelleen kultaiset tapot ja damage, että ei siinä mitään. En mä näitä kultaisia riippähtyssiä turhaan kanneskele. Ne tuu vielä kun mulla on tää Black Watch Race skini tästä, niin... Niin, heti pitää aukoa päätös. No mulla on tää skini! No kun mä nyt viimein ostin vittu sen Origins Edition, niin tähän ei se ollut kuin 20 lisää pelin normihintaa. Eikö sulle mukaan ollut se? Vai mikä ei, sulla mulla oli se normipeli edelleen. Mä kuulin, että se pystyy päivittämään. Mä olisin, no vittu, mä päivitän. Nyt kun oli Thornbjörn, niin vittu, Soldieri siellä yllällä ammuskello. Joo, mutta täällä on myös toi Winstoni. En jaksa nostaa uudesta, kun vei turhaa tilaa, jos en edes pelaa. No siis joo, jos sä pelaat pleikkarilla, niin turhaapa sitä periaatteessa on siihen asentaa sinne. Ihan ymmärrettävä. Oot hyvä pelaa tätä. Kiitos. Joo. Thank you. Mä en ole kuullut tätä ikinä.
Jos me nyt saatais sut 100-levelliseksi, niin ois varmaan ihan kiva. Joo! Hui saatana. Mennään. Sarryä tulee vähän ilkeästi päin. No, mikä vittu minua ampuu? Se on niin damageeni. Mä en menettänyt onneksi koko ultia tossa, kun mä käytin ton blossomi. Mä oon niin heikoilla. I need heals. Hop. Onko se Spavnille, jos et keksi pakrampaa tekemistä? Jep. Koska Spavnilla sä ainakin hiilaat sitten. Jep. No mä nyt koitan vaan tässä. Joo. Yritän pysyä hengissä toisin sanoen. Mun pitäis löytää nyt semmonen kiva kierto, mistä mä pääsisin niiden taakse niin, että mä saisin ultin täältä ja sitten räiskäsin sinne. Niin ja tuo Mersi pitäis hoitaa kanssa. Au. Minun perässä on apina! Apinas! Minun perässäni on venäläisiä! Täällä. Oh, fuck me. No niin, apina, meppä nyt helvettiin. Sille ei paljon HP:tä. No, se hyppäsi jos kuilu. Pitu idiootti. Mä kuolin Soultulle sitten. Fuck! Symmetra. Symmetra on kyllä oikeesti ihan vitu OP tällä hetkellä. Siis se on onks niin OP. Siinä kyllä. Aika toki tiimikin. What the mitä? Fuck? Nice. Missä välissä? Onks toi ääni JMin? Ja laittoi semmosen niinku sad facein. Onks toi James? Kuto on vammaisen? Niin, ihan tyhmä on. Miks sulla on noin tyhmä ääni? Ootko hyvä Orisella? Ei, kun mä harjoittelen vasta. Ei, kiitos. No niin, saati se. Oh. Pitäis päästä payloadille. Missä se on? Tuolla. Okei. Okay. Apina muuttu hulluks. Varoittaa. Vihaisia siellä se on. Antaa se vitja vedellä siellä, antaa koska... Antaa se riehu, me saadaan poskee payloadia. En mä saa... Ja sit kun se tulloo normina mun lähelle, mä vaan ammun sitä. Jep. Mä teen näin. Mä menen piiloon. Näin saatiin payloadikin. Nois! God damn it! Sarja ei saatu kukaan hengiltä. Ei tänne. Voisko muuten jossain striimussa pelata portalia? No mä musta tekis mieli tehdä se co-op-portali, se olisi ihan siisti. Se on ihan siisti. Koska mä oon pelannut ykkösen niin hemmetin monta kertaa, niin se on niinku silleen. Enpäs mene tuonne. Joo, sinne ei kannata mennä, jos siellä solttu ulta. Muista se kuulostaa hyvällä idealla. No se on tietenkin aina niinku, se on mielipidekysymys. No niin, Torbjörni, eläpäs viiti. What the fuck? Ai niinku to... Pääsekö mukaan seuraavaan? Joo, ihan vapaasti. Ottakaa katsoja mukaan. No siis jos teillä on mun battle takia, että olette mun kaverit, joo. Itse asiassa toi oli kysyvä emoji. Aaaa! Niin se kyseli sitä, että oliks toi sun ääni. Se näytti monsteri nyt tossa, että se oli silloinen niinku ääni. No ei vitulla päähän! Olisin sanonut ton Mersi, mut Turretti rupes tappamaan ja sit Mersi ampui samaan aikaan. Yes, Mersi alhaalla. Oh shit! Puku. What the? Minua ampui Soldieri! Come on, meidän Soldieri! Hoija se teidän, noitten Soldieri! God damn it. Sitten niiden takana menee Winstoni. Se lataa jo toista tuntia. Overwatch! Mä oon ihan puhelimelle, koska pitäis vähän kokkaa. Oot sä kokkaaja? Luuki, jos sä oot kokkaaja, sun pitää tulla tekemään mulle joskus ruokaa. Mä haluan tietää, miten hyvin sä kokkaat. Auttakaa! Sano se, ai siis se tarkoitat sitä mun battle takia. Vitulla päällä, kun sit mun perään lähtee kaikki. Eipä vaikka jarruta meni se. Soldier meni. Come on, Soldier. Hello. Okei, okay, moi. Tahti mun vihanen apina. Vakoitti se töniitteiden. Se kuolee ennen kuin se saa mut. Fuck! Sillä jäi niin vähän. Sillä jäi milli HP:tä. God damn it. Oot hyvä lauta. Mä oon hyvä lauta. Mä oon hyvä boardaamaan. Ja ne numerot. En mä muista niitä numeroita. Olen iloinen. Katsotaan tän matsin jälkeen se patletakin. Joo. Mä varmaan duunoin tänään pyttipannu. Pyttipannu on vitja superheppo tehdä. Se on hyvä ruoka. Okei. Okay. Oh shit. Ja mä kuolen. No niin. Ja Mersi. Ja Mersi. Ollaan me vaan mun perheen tiisi, joka leikkuu.
siellä sanoit, että olla, oot hyvä pelaa pelejä, niin silleen, että kyllä me ollaan lavaamaan todennäköisesti parempia kuin Luuvi ainakin. Mikä mä oon niillä? Low hope! I need heals! Minä se vasta hiilia tarpeenkin. Etkä tarvi, sä et ois tankki. Okei, hello. Jep, mee apina hemmetti. Noniin, nyt päästään liikkeelle. Ui saatana! Ai vittu! Tuo turretti, mä ees tajunnut sitä ton kaiken kakan keskellä. Tuolla on turretti ja symmethan turretit seinässä. Mä tuun JM:n kautta, koska on sen kamu. No tuu! Vittu! Tästä biisi tulee sit free to use, wink wink. Jos se on hyvä biisi, niin mä varmaan voisin käyttää sitä. Royalty freeitä. Se on aina hyvä. Ei tässä päästä tonne. Päästään. Mä sain tuplan, menkää sinne. Ottakaa se pointti. Joo, siis mä oon menossa, mä oon täällä. No kun mä uhrasin justi itten ja ultin, että mä sain kaksi. Kun täällä on vihainen apina. Parahin veti siellä. Muista, että sä pystyt sillä sun holtilla. Joo, niin mä teen sitä. I'll try. No. Siinä on 10 sekuntia cooldowni kumminkin, dude. Niin onkin. Tai annan, että toi meidän parahi putsas nätisti pöytää siellä, ettei se, et siinä ei mitään. Oh no. Ehitäänkö me vielä siihen? Ehitäänkö? Mä ehdin vielä siihen. Mä oon tässä koko ajan. Tää on vähän, joo niin on vielä bastion. Tää on charryä ja kaikkia, ihan siis bleh. Onko Teri kuollut, koska se on aika epäaktiivinen? Ei se oo kuollut, mä vaan veikkaan, että sillä on muita kiireitä elämässä. Itte! Tuo olet ollut synttärit, onneet. Joo, kiitoksia. Yeah. Jee, olipas aika masentavan kuulun. Vitun soltti. Mäkin haluan, että mukaan, sotun ottakaa kulttu. Meitsit mukaan, nimi on Tomaatti. No, niin. Vitun mersi, kun meni keskeyttää mun ulti. Tää on toistaista autotuurettikin. Miks sitten pelaa uutta pelimuotoa? Ehkä jossain vaiheessa. Mä oon pelannut sitä jo niin paljon. Mulla puuttuu siitä oikeastaan enää se, että se tulee legenderillä vetää. Oho, ja mä liivasin. Kahdeksalla eri hahmolla sitä All Heroes mode. Mä liivasin. No voi nyt kyrvän syyllä. No mä unohin painaa, että leave as a team. No minä invaan sut tähän. Invaa takaisin, jep. Meilläkin täällä biisinteko-ohjelmassa on valmiita lauluosuuksia. Joo, siis yleensähän niissä on semmosia, jotka päästään niinku eteen, niinku päästään aloittamaan sen niinku se biisin tekemisen. Sehän jos me saadaan 4 tyyppiä yhteensä mukaan sitten, niin mehän voidaan sitten yrittää vaikka 4 tyypin kanssa sitä PvE-täkin mahdollisesti. Niin, totta. Se toimii silläkin. Aini se battle-täkin, se on tossa. Nyt näette sen ruudulla. Paitsi tottakai YouTuben tulee. Sit kun mä joskus muuta omille, niin mä en se varmaan muuta kuin Knorrin valmistaa. Luuki, älä sano tolleen, koska sä kyllästyt niin tosi nopeesti. Mä nimittäin tein sitä, että mä söin pelkkiä nuudeleita ja tämmösiä. Niinkun vähän niinku tyyliin melkein puoli vuotta ja valmistruokia. Vittu mä kyllästyn niin nopeesti. Vissiin minussa virtaa se koki, mutta musta on aina ollut kokis, kun mä en oo ikinä oikein niinku, kun mä omillaan on asunut, niin mä oon hyvin harvoin syönyt mitään niinku samaa ruokaa useampaa päivää putkeen. Niinku just joku lasagne tietty menee niinku 3 päivää ja näin, mutta niin. Mä oon aina niinku tykännyt vaihtelusta ja niinku semmoista pitkään säilyvästä ruuasta. Et just joku lasagnekin, niin siitä on 3 päivät, kun tekee sit yhdestä paketista. Ja että jos mulla oikeesti tulee yhtäkkiä semmonen hirveen nälkä joskus illalla, niin sit mä oon silleen lol, mä voisin keittää makaronia ja syödä lautaselle sitä ketsupin kanssa. Se on yleensä se, mitä mä aikaa. Meiltä puuttuu tankki ja hiilerit. No hyvä. Mä oon tankki, mut meillä on hiileri. Paitsi että olisiko, no joo, Oriso on ihan ok defensa. Paljon täytit? Mä täytin 25. Eli jos hyvä tuuri käy, niin 1/4 mun elämästä on mennyt. Sä oot alle vuoden mua nuorempi veriaatte. Joku... Ei kun päälle vuoden, koska mä täytän 26 tänä vuonna. Siinä kysyt, että milloin JMille on synttärit? Mulla on lokakuun 14. Damn! Elikkä loppuvuodesta oikeastaan vasta. Yleensä mä silloin aina pian joku striimi ja teen jonkun... Mä teen sen vuosikatsauksen aina siihen. Niin kuin, mitä mulla on sinä ikävuotena, eli 20. Tänä olisi 26. ikävuosi, niin mä katsoin, mitä silloin tapahtuu. Niin, kyllä. Se on hyvä, kun mä nyt on periaatteessa virallisesti kait aikuinen, koska mä en enää saa bussikorttia nuorella. Joo. Mä oon bussikorttinkin mukaan nykyään aikuinen, vaikka musta ei tunnu siltä. I don't feel. Mitä tykkään mun skinistä, baby? Mulla on sama skini. Ha!
mut mä oon söpömpi kuin sä. No, siitä voidaan väitellä. Mä oon nyt... Pistetään toi Stroopoli pysty. Joo, kumpi siellä lentelee söpömpi. Fara. Fara tuloo! Sieltä tulee, niilläkin on Oriisa. Yllätys. Mutta en mä oikein usko, että Oriisa niin hyvä on niinku hyökkäyksiä tässä ainakaan. Come on! No mä tiedä, kyllä se aika hyvin pääsee. Oh shit! Joo! Se hyvin. Sattu. Se sattu vähän liikoja. Kuinka monta päivää JM on syönyt sitä linssikeittoas? Tärkeä kysymys. Siis mulla on tota linssikeittoa ollut vaikka kuin... Siis mulla on ollut tuo yksi paketti vaikka kuinka kauan oot, jos mä otan sen edes pakkasesta. Mä en ikinä elikkä tykännyt linsseistä, aa. Linssit ei ole asia, mitä mä en... Sani on parempi kuin JM. Isäs oli kun sua tekee unna. Ei tuohon voi vastata, että isäs oli. Voipas. Tää voi, mutta sillä ei oo niin positiivisia tuloksia. Ai mut tappo, okei, mut tappo McCree. Okay. Ja meiltä jo ehti joku vielä pelistä. Joo, kato, no, se on silleen, että mä hävitän mää. Mä justiin tapoin kaks. Tracer ja McCree lähti vähän liian innokkaasti mun kimppuun, niin mä tapoin ne molemmat. No, se oli vielä hyvä, kun toi rupesi tuon Mäkkäris tunnaamaan mua silloin, kun mulla oli toi mun hold päällä, että se ei pysty, tai toi mun skilli, että mua ei voi disruptatakaan. Niin. Au, vittu, toi Faraa tulee vähän liian tehokkaasti. Joo. Miten se pääsi mun päälle? Fuck! Meidän pitää saa joku, kun Faraa seuraa koko ajan toi Mersi. Se Mersi pitäis hoidella koko ajan. Mikä tää mun skilli oli? Ootas. Se oli... Fuck. Joo, se Mäkkäri rupes ihmettelemään. Tuo Mäkkäri ei niinku tienny, että Oriso on immuuni stunnille, kun sillä on Fortify päällä. Okei. Okay. Joo, ja sit se silti niinku rektaa meidän tiimiä, että tosi jännä sinänsä. Kaikki tupettajat on yli 23-25-vuotiaita. No se on ehkä sen takia, että silloin sitä niinku... Silloin meillä on silloin me ehkä kypsyys. Me ollaan silloin kypsiä kuin au. Lanttulaatikko tai joku vastaava. Oh no. Aha. Mene nyt Tracerin vittuun. Mihin? Mä en tajunnut mistä toi Fara oli. Mä vaan näin sen varjon. Mä oon silleen, että okei, se on jossain tuolla. Niin sit on silleen, aha, okei. Okay. Ootte parhaita. Oho. Fuck off, Tracer. No vittu, kun se on minun persissä kiinni jatkuvasti. Vittu luorto. Hyvä mielinen tämmönen striimi käynnissä, niin sitten on se vaan silleen, että... Vittu! Mä näin perseeseen, Tracer! Niin just tuo, kato, se tulee koko ajan. Tulukot. Huora, saatana. Siksi se on vissiin lesbo, kun se ei saa tarpeeksi sen mieskyrmästä, niin nyt se ihan mua pillua. Op, shit! Ei jos pitää mennä noin lähelle Oriisa. Ei kyllä nyt Faralla ei luonista. Ei kannata. Mene nyt vittu ihan oikeesti! Röhöm nää hiton lapsitupettajat. No saahan sitä kokeilla, ei siinä oo mitään vikaa minusta. Mene nyt ihan oikeesti! Itkä mun tekis meni pelata Junkratilla, mutta musta tuntuu Junkrat ei oo nyt kovin validi. No on se pakko. Koska mä haluaisin pelata Soul... Alkaa vituuttaa tuo Tracer ihan. Mä haluaisin pelata tuolla Soultulla, koska se sais alas ton... Se kukaan saisi... Ei tee tolle Tracer. Mä yritän! I'm trying! Okei, missä se Tracer on? Se on jossain täällä. No nyt se kuoli sentään. What the... Aavorison. No, tämähän oli tehokas matsi. Se on tänään mun ekan tähden. Mistä? Miten sä tarkoitat tähdellä? Mutta hyvä sä tähden! Go you! Näin mä tein trippua. UK-box laittoi, että suolat. Jay ottaa kyllä Overwatchin pikkasen liian tosissaan. No, mä en ota tätä, olisitte kuullut aikanaan, kun mä oson natsia otin niin tosissaan, saatana. Siinä mä muuten räjähdin tosi herkästi. Siinä ei paljon tarvinnut tehdä, että mä räjähdin. Ja nyt se Tracer on taas täällä menevyn vittuun. Au. Ihan oikeesti! Ei, Faraa on tuolla yllällä, se pitäis hoitaa. No mä oon vähän niinku, mun pitää mennä spahville, kun toi Tracer on persensä kiinni. No niin, se on kaikkien meidän.
You have to deal with it. You have to deal with it. Se ei myös ei halun Tracerin pylly, mut sitten se huutaa, että menee Tracerin perseessä. Joo, hyvästi minä. Niin, hyvästi minä. What the fuck? Okei. Okay. Tunnattu. God damn it! Tuo Oris on vähän liian tehokas. Musta tuntuu, että meidän niinku tiimi hajaantuu ihan liikaa näissä, ketä meillä on liikaa damakea, tää on quick play. Kaikki pelaa depsiä, että ne saa niinku itelleen mainetta ja kunniaa. Niin ja metalleja, paljon metalleja. Ja Tonttus veti tripla justi. Cool. Good for them. Sitten se kuoli. Se saa play of the game, tulee olemaan nätti, kun se näyttää viimeisenä, että se kuolee siihen. God damn it, toi para! Kun meidän solttu pitäis hoitaa Farah. Ai nyt se ei oo nää solttu. No niin. Meillä on Mäkkäri ja solttu ja kumpikaan ei hoia. No siis sitenpä justiin kuin, että... Ai ei. Yksi tähti niin sata levunen. Nice, hyvä. JMillä mies menkot. tästä tulee kyllä hyvä striimi, koska mä saan tästä vaan vitja virtaa, kun sua haukutaan. Miks et pelaa silmälasi tytölle? Kuka on silmälasi tyttö? Kuka on silmälasi tyttö? Mä en tiedä, kuka on silmälasi tyttö. Okei, okay. Jay. Lähetään tästä poikkeen. Meni nauhalle. Hyvä. Hei. Lähetään pois tästä, että kututaan tuo yksi pelaaja. Joo. Leave us group. Kututaan tuo tossa. Niin mä en voi. Ootas. Ei kun voithan sä. En voi. Miten niin et voi? Jostain syystä mä en voi tätä ainakaan tossa, no niin. Nyt sain. Mä katsoin väärää henkilöä. No jees. Ai niin varmaan mei, niin mei. Mä pelasin meillä silloin, kun tyyli yli puoli vuotta sitten, silloin kun tää peli tuli. Mä pelasin meitä aika tehokkaasti. Rompu requestettu join the group. Pelaa paremmin. Mä yritän. I am trying. Hin vaan uudelleen. No. Se invi lähtee kohta poikkeen. Hyväksykää ne invit, jos te haluatte pelata. No ei. God damn it, you. Te senkin pikkuiset kaunokaiset. No niin, no nyt meitä on 5. Sami, tää peli tuli melkein vuosi sitten. Niin! Mut silloin kato vielä, kun puoli vuotta takaperin mä vielä pelasin. Mut joo, siis silloin kun tää peli tuli. Siitä on oikeesti vuosi. Tai melkein vuosi. Herran jumala. Ei oikeesti tunnu siltä, että ois ollut vuosi tää peli pyörimässä. Niinpä. Ois mä katon huvikseen tuo... Dappaa! En. Ihan vaan just sen takia, että sä kysyt. Mä keksin paremman vaihtoehon tolle lausahdukselle. Anna mennä. Tappaa itses. Eli sä nyt laskeudut näihin YouTubettajien näihin kommentteihin, joo, jotka on niinku niitä syvintä. Noniin. Niin. Vittu, se joka sanoo dappaa, niin sen pitäis tappaa itteensä. Dabbaa? No niin, se pitäis dappaa itteensä. Miten dabata itteensä? No. Milloin tulee Overwatch 2? Menee kalliolle, kääntyy selin siihen kallion reunaan, hyppää taaksepäin ja... Ne däppää samalla. Sä däppää siinä ilmassa. Lähtee ainakin mukaamassa tyylillä. Siitä tuli se däppi. Piti demonstroida tämä juttu. Kyllä. No niin, pelataan meille, koska why the fuck not? Tein jotain outoa. Se on outoa, että mä oon tässä. Se on outoa, että mä striimaan. Se on ensinnäkin outoa. Se on outoa, että sä puhut munkaan. Niin, koska emme muutenkaan puhuta vittu ikinä. Kaikki DPS kappa, hyi hittu. Ei mieluusti. Ehkä voisi yrittää ihan niinku legit komppia. Joo, koska jos ei oo legittiä, niin sit mä potkin teet poikkeen tästä. Mä oon kyllä group leaderi, että... Ai niin, no sinä voit, minä annan sulle luvan. Mä voin potkia kaikki DPS-homot vittuun. Ne, jotka pelaa pelkkää DPS, eivätkä suostu vaihtaa vaikka tiimin vuoksi, niin minä heitän ne vittuun. Vittuun minun videopelistäni. Joo, koska mä kumminkin haluan silti, mä en halua niinku leikkiä tässä pelissä, mä haluan harjoitella. Mä haluan tulla paremmiksi, että mä voin lähteä pelaamaan komppia. Mitä haitsi? Ja ohi. Tätä mun kultaisia pallei. En. Kuka ei halua katsoa mun kummasia palleihin? Mä katson tänne. Tässä. Tää on mun nurkka. Tässä on mun nurkka. Kuka ei voi tulla häirikkymään? Kaikki tulee ihostelemaan mun kummasia palleihin tänne. Kuka ei tuu mun nurkkaan? Kukaan ei tuu mun nurkkaan.
Tää on mun kultaisten pallojen ihastelu. Joo, kalja. Voi, ois tuolla kaapissa, mutta emme nyt vielä, liian aikaista. Oot paras, kiitos Majava. Ei! Hei! Hei! Tomatti! Go away! Mun nurkka! Tulkaa leikkiin. Mennään leikkiin vihollisten hengellä. Hengenpelastajia. Me pelastetaan ne pahalta hengeltä. Pyhältä hengeltä. Pääsis sulka pelata jälkeen. Meitä Illaan nyt on... Päivänsä. No joo. Yksi mahtuu vielä. Niillä on spamsu, se on Discordissa ainakin. Ei, wait, what? Eikö niin mä että miksei niinku Discordissa siinä puheenjutussa? Ei, mä mennään sillä sitä, että se on Discord orvattu. Tää on ongelma, kun on saman niminen toikin. Missä ne kaikki on? Ne on tuolla Highgroundilla. Aa, niinpä se onkin. Siellä on tuo... on niinku ihan perusstrategia tätä päivää. Eikä oo, ihan tyhmä strategia. Stupid strategia. Ei oo mun. No. Ai saatana! Come on. Aha, siellä on muuten vittu laasereita ihan vähän se. Mä oletan niin. Me pitää vähän me, kiertää. Oh. Ja niillä on bastionikin vielä kaikkea. Tontulla tota varmaan no, netti katkes tai jotain. Wow. Hello. Ihan kuin minua olisi ammuttu. Vittuun spam. Joo, siellä on. Joo, siellä on tota paljonko se? Siellä on Bastionin ja Torbjörnin turret. Siellä on sitä tää... Ne pelaa vaan niinku sitä vammasinta niinku komppia ikinä. Totta kai. Tää on quick play. Totta kai ne pelaa sitä vammasta. No niin, mä taas oltu, koska me ei tuu nyt toimimaan tässä ollenkaan. Ei toimi. Poink. Ja pelasit mun pyytämällä tyypillä. Joo, mä yritän. Niin pitkään, kun mulla ei tuu niinku huono fiilis tästä pelistä. No niin, saatiin Bastioni. Noni, sitten voi pitää saada tuo Torbjörn. Mä yritän parhaani. Mä yritän tota Mersiä pitää kiireisenä, kun se... Goddammit! Mä yritin väistellä Hansoa vähän liian hyvin. Ai te kaikki ootte siellä yhdessä nuul... Okei. Okay. Teekö 2200 asti? Siis tätä striimiäkö? En mä tänään. En mä niin pitkä. Turpa Jorma! Sinä sen sanoit. Sami, miksi et juo sun kalja? Koska kalja juo vasta illalla. Nyt ei ole vielä ilta. Mä paskon Torbjörnin niin turretta, koska mä voin. Toi Hansu saa mut aina. God damn it. Eikö mun ei pitäisi yrittää saa sitä tornia tuolta helposta paikasta? Voi, ihan kun minua yritettäisiin ampua. Ihan kun ne tietäisivät, että... Minä muuten tykkäsin Star Wars Episode 8 trailerista. Vaikuttaa aivan järjettömän pimeelle. Niinku silleen synkälle leffalle. Niinku vähän oli silleen, että wow. Muuten vitjaseli, kun se juliste on aivan järjettömän nätiin näköinen. Se on vitun cooli. Ne oikeesti ne keskittyy minuun täällä. Mä oon täällä vasemmalla, niin ne, ei kun ne vaan keskittyy minuun, kun ne, mä ammun niitä täällä ilmaisia shotteja niihin. Apua! Vitja tuo Samperi Hanso, se saa mut koko ajan. Mä sniiputan video vielä paraikkaa. Miten muuten mahtuu vielä yksi kuot niin iso? Tuo oli aika kova burni. Ja mä ootan Luki siitä, että tota siinä episode 8 me päästään näkemään vihdoinkin Lukee. Ja niinku Mark Hamillia. Mark Hamill on niin ihana ihminen. Aha! Sehän... Tappakaa se symmetra, herran jumala! Joo joo yes. Joo! Hyvä! Over. Ota hiiliä! Päät sä, Bastioni! Niin, mutta me ollaan niin lähellä, ei me nyt voida luovuttaa. Mä en ruvaa tulee täältä. Boy. Mä tuun täältä edellisestä Spafnilta asti, voi jumala olla. Minne se Bastio edes niinku vittu katos? Se niinku kuuluu se ulti, mut se hävis. Meidän roadi taisi tappaa sen sinne. Sitä kiinnosti. Lepä varmaan ihan jees, mutta siis... Tehdä. Se on just, että kun Bastioni niin ultaa tarpeeksi kaukana, niin sillähän menee aikaa jo siihen, että se tulee sieltä niitä kimppuun. Aha, niillä on Famersi kompo. No mä oon hoitamassa tää Faraa. Ota siitä huumoria. Missä se Vidovia oikeesti mua pelottaa? Oh, kiitos. Otas. Kiitos. Siellä. Siellä. Siellä on Bastion. No, Tuolla on Torbjörni. Ei oo kauan, ainakaan turret, jos minultakin pyytää. Yeah, boy! Nois! Mähän sanottiin. Okei, romppu vetää ihan hullua hyvää settiä tällä hetkellä. Äläpä. Se pelaa mun main boitsulla, niin totta kai main boitsu, koska sä oot niin samanlainen. No niin!
edes vähättele sitä, se on ihan kuin minä. Tommonen läskipaska. Fat shit. Et sä on läski. Sä olet aivan söpö... No mut mä oon paska. Sä oot söpö ihminen. Mut paska mä oon. Milloin julkaiset lisää Night of the Woodsia? Huomenna. Huomenna tulee jakso. Joka toinen päivä me pyritään, että Night of the Woodsia tulee. Ota sun muna esiin. No nyt tulee suoraa kysyttävää. Nyt tulee kyllä niinku niin halutaan me. Ai vitu vidovi! Ois pitänyt vaan mennä pois. Vittu. Hei. Ääme pois! Tiedätkö mitä? Mä oon supportti ja mulla on hopee tapot ja hopee damage. Pelaatko eventti jossain kohta? Ehkä joskus, en tiiä. Kahtonut miten mä jaksan. Mä olin kuitenkin tänään 7 tuntia töissä ja ihmisiä yllättävän paljon kiinnostaa pääsiäisten pyhien jälkeen tulla kaupoille. Millä tyypillä JM pelaa? Se pelaa tällä hetkellä sen yöttällä. Ja monta kaljaa nostat penkkikistä? Varmaan 2. Wow. Se on Discord. Come on! Sille jäi niin vähän kiitos, sä hoit sen. Thank you. Se oli vähän kun se jäi just semmoseen kohtaan, että se ei päässyt minuun kiinni. Pelaa Bastionilla. Mä en oikein tykkä sitä aamusta. Mä en osaa pelata sille. Mä en osaa niinku semmosia hyviä paikkoja tehdä, niinku olla sille. Okei, meillä on ihan hyvä tahti tässä. Nice. Nyt varokaa sitten kaikkea. Mä hoidan saatana. Siellä on Bastion. No niin onkin, mutta ei se oo kauas minultakin sitä. Okei, nyt siellä on Torbjörnin turretti vähän tehostettuna. Minä luo... Jos saatiin se! Ne pysyy niin tiukasti tuolla takana. Yes. Ei jumankautta. Meillä on 2 kuollutta. Rip in peace. Hei Robbo, hyvä. Go Robbo, go. Onneen Sami, kiitos Superchild. Anna hali Sami, en mä oikein voi, mutta mä annan virtuaalihalin. Hop! Siinä on virtuaali. Pidä se hyvänä. Nice! Tonna avulla kyllä myös saatiin payloadi. Oot liekeissä, mä oon tosi liekeissä. Herran vittu, tosta saattaa tulla jopa ensi tiistalle se viikon vieras. Niin oli oikeesti tosi hei, hyvä. Hei, lähetän taas tästä, että jos lisää tyyppejä tulee. Ei kun nehän pitäis ihan ei automaattisesti tulla, kun ei kun niin totta, niin pitäis. Niin. Katotaas. Nyt on pitäis olla 2-4, kun nyt meillä on... Ai no niin, no nyt meillä on. No niin, okei, okay, cool. Täällä on hyvä niinku lukee, että mulla luki just sen hauska lukee aina se, että joo, että tyypit on niinku pitää olla samalla skill rankilla vähintään level 25 ja bla bla bla. No nyt on pitkä estimated time. Hyrr. Tietenkin full stack vie enemmän aikaa. Jep. Mä tajun olla, onko mä meistä korkea rankkisin tällä hetkellä? Tällä todennäköisesti. Mä katson, kun jotkut ei oo pelannut placementteja. Jo täällä on platinaa toi... Tomaatti on platiinassa, Tonttus on hopeessa, Oldsku on kulta, niin mä oon timantissa käynyt jo, niin joo, go figure. Joo, figure. Oot paras. En oo. Anna pusu. En. Mun pusut kuuluu ainoastaan Sami. Mun mielitietylle. Mitä? Sami, anna pusu. En. Mä pusutelen ihan tarpeeksi silloin, kun me ollaan sun luona. Joo. Hauska tässä samalla pitää tosiaan, kun näkyy tuo ikkuna, että missä, niin kaikki nämä striimiikkoja tai YouTubeen, niin tulee kommentti. Joku käynyt unboxausvideoon laittaa kommentti. Vittu, kun on tärsyttävä! No, fucking shit! Miksi sä oot tommonen? Me just viime pelirasvut-videossa nimittäin keskusteltiin tästä, että miksi sä oot tommonen niin siitä yleisestä käsitteestä. Mikä tag tuu mukaan? Mä näytin jo sen äsken tossa. Look at the screen! Ja katso siellä oikealle puolelle, sieltä löytyy. Jep. Kultapelaajat on niin toksik, haluun ylös. Niin meistä jokainen haluaa ylös. Meistä jokainen. Jos katsoo Your Overwatch-nimistä YouTube-kanavaa, se on ihan, siellä, niillä on älyttömän hyvä Discord-ryhmä, jos haluaa löytää peliseuraa, by the way. Niin vissiin taitaa olla isoimpia Discord-ryhmiä Overwatchiin liittyen. Okei. Niin, sieltä on tosi hyvä löytää peliseuraa, niin niiltä tuli just semmoinen video, että Grandmaster, että jos kuvittelee, että Grandmaster tai Master on just, ne on semmoisia niinku kukkaketoja, missä kaikki on iloisia, kaikki pelaa hyvin yhteen ja näin, niin ei kyllä ole yhtään eroa muista ränkeistä, että kyllä niissä kaikissa ränkeissä on yhtä lailla suolaa ja semmoista
vauvailua ja tosikkomaisuutta, että otetaan liian vakavasti hommat ja näin. Totta kai pitää kompissa ottaa se, mutta jotkut vetää sen vähän liian pitkä. Ei kyrvän syyllä, Ili, jos menee. Keuliiko sulla? Ei mulla ole moottoripyörä, mun auto ei oikein keuli. Vaikka kannattaisi varmaan kirjoittaa kuvauksia tai battletakin, niin ei tarvitse koko ajan näyttää. Mieluummin mä näytän, mä pystyn sillä tavalla Luukin katoa säätämään, kuka sen näkee, kuka ei. Haluatteko te tietää, miten hyvä mä oon videomakerillä? Mä en ainakaan halua tietää. No, mä voin kertoa. Eli sä oot huono. Mä voin kertoa, että se on vaan mun vähiten pelattu hahmo. Niistä taitaa olla mullakin. Yksi tunti kritiissä. Hanso saattaa olla kanssa. Ei, mulla, mä oon pelannut jopa Hansoa. Mä en oo pelannut niinku, edes niinku monellakaan komppikaudella vähän yhtään videovii. Ja mä oon Quickissa pelannut noin tunni. No, vois kokeilla. Mä pelasin eilen Hansoa. Niinku ihan vaan for the memes. Mä saan sillä playoff the game, mä oon silleen hui vitula pää, mä säijän säädän nyt. Mulla on hirveen likainen olo. Pelaatko eventtiä jossain kohtaa? Ehkä jossain. Riippuen. Mä veikkaan, että mä en kuitenkaan hirveen pitkän jaksa striimata. Älä nyt oo tommonen, hei. Älä oo tommonen. No ei päästy hyppäämään. Älä oo tommonen. Älä oo tommonen, hei. Älä nyt. Käy suihkus. Kuka käy suihkus? Mäkö? Ei se mun suihkussa käyti vaikuta mitenkään. Mitenkään tuo Reinhardt meni? Ai vittu, mikä? Macri on meidän takana. Mä ees tajunnut. Macri on pointilla. No. Tapoin se. Miten? Holy well. Hyvä. Hyvä tyyppi. Kato, kyllä sä osaat. Mut snipattiin! Jesus Christ! Ja lakka huuttamasta, kun mä olin just silleen, joo, että hyvä, sulla menee hyvin, sitten toinen huutaa kiljuvi. Mulla on kultaiset objektiivit apuot, hei, älä nyt. Mitä tapahtuu? Mä kuolen tyyli yhdestä osumasta. No, pakene. En, minä tuun pikki... mä oon silleen, joo, minä tuun kippuni Macriin, vaikka velee viereen silleen pomp. Voi vitu, ei se voinu nähdä mua seinän takaa, ei varmaa. Kyllä se näki. Sä oot vaan parempi kuin sinä. Pusu halihali, Sami. Melkein, yleensä, aina. Goddammit, ne sai pointin. Vaikka meillä oli niinku ylivoima, niinku meillä oli oldsku siellä riehumassa, niin silti ihan viitteen se. Mua ärsyttää toi videomakeri tuolla. Ai kun niillä on... No älä ärsyttääkö minua? Ai kun niillä on Orise, niillä on Reinhardt. This is not good. Ehkä mun pitäis vaihtaa. Aaaa, vittu Jesus toi vittu Macri! Tappaa mut joka kerta. Hiljaa, Sami. Saada. Ei, mä en pysy hiljaa. Pysy sä hiljaa. Sä oot kohta taivaltin tosta. Mä en tiedä yhtään mihin mä ammun, mut mä ammun nyt. Me ehkä tarvittais toinen tankki. Tää ei oo tällä hetkellä tosi hyvä komppi tää. Ei. Mutta onneksi posta eka rundi, niin hyvin ehtii kohdata. No joo. Kun minä oon tällä hetkellä ainut tankki, niin... Ui saatana! Minun osui! En ole kuollut, mutta minun osui! Minullakin on 34 HP:tä, mä en pysty oikein tekemään mitään. Ai meillä ei ohi! Eikö meillä on Lucio? No okei, okay, joo, mutta... Eri esim. Missä Lucio on. Tulos! Missä se... Aaaa, vitun vidovi! Tuolla on tuo... Tää on just huono puoli tässä niinku sniperilla pelaa, niinku vidovi tai tämmönen. Että kun joutuu keskittyy liian moneen asiaan yhtä aikaa. Jep. Kun pitää samalla pitää itsensä turvassa samalla kun pitää tappaa muita. No nyt niiltä kun oli se video, niin mulla on ehkä vähän hengitysvaraa. Aha, no nyt voitais mennä. Hanso on yllällä, fuck! Sami, onko sulla uudet kuulokkeet? Joo, nää on vähän niinku mun oma synttärilahja. Se on asia, mitä mä tykkään hankkia ihan liikaa. Kuulokkeet, hiirit ja näppäimistöt. Mä ostan niitä ihan liikaa. Ai, koirakin nostaa päätä. Se on sille hello! Nukkuu tossa mun vieressä. Miten? Mä ammuin sitä! Ai, satamoin se. Okei, kiitos. Ei mitään. Se kuoli kuitenkin. Ihan hyvä treidi. Jep. Ihan hyvä treidi siinä, että mä oon oikeesti ihan vitun paska vidovilla. Aha, toi on niiden vidovin toinen ulti ja mä oon vasta kerran päässyt infrasoittaa. Jep. Aha, sieltä tulee spamson ulti.
Ei tunnu missä. Älkää hyökkö siihen päälle. Ai täällä on, täällä on. Miten se ampuu seinän läpi? Kerro tämä. Voi vittu, vai näkeekö? Ei kun sillä on infrasaitti, mutta ei se nyt tuon. Onko tos? Okei, tos kukkapuskassa ei oo kollissa. Fuck! Mulla oli Deva ja Hansovit ja kiinni, en mä voinut tehdä mitään. Siellä ollaan. Niin se on tosi kaunisääninen muikkeli, mutta sen sanoitukset on ihan liian juustoiset. Mutta juustohan parasta, se on niinku tosi cheesy jutut ihan huippua. Vai että haenu? Mä en pitäis mennä varmaan. Pitäis. Täällä on tää video. Joo, niin onkin. Joo, ei mene heitä sinne. Jep. I tried my best! Jee, yeah, mä pelastan sun! Yeah. Ei sitten. Pitäisikö mun vaihtaa, kun tää... Jotenkin musta tuntuu, että meidän komppi kusee. Ei, mä pelaan ihan hyvin, se on kaikki muut, jotka on huonoja. Joo, kaikki muitten vika. Se on muiden vika, mä... Onks saanut Genjille usein uuden skini? En mä edes halua sille. Moi, JJ, mitä sulle kuuluu? Tervetuloa vaan. Ehkä joku uudesta skinistä? Ehkä minä vaan minä vaan röllyilen. Nyt röllyilen. Meillä ei ole tankkia, meillä ei ole mitään. Good. This is good. Näyttävästikö kaikki muutkin röllyillä? Minäkin haluun röllyillä. Minäkin haluun. Moi. Mee pois. Minun nurkka. Mä tuun sun nurkka. Tää on mun nurkka. Ei oo enää. Moi. Se on samperi. Tyyppi räjähtää tota. Pelaa komppi, jää! Mä en halua suolaantua. Ei liikaa kannata suolaantua. Ihan turhaa se on. Vau, mä pääsin huomaamatta niiden selvystä. Jee, mä sain tapoa. Nois. Ehkä tän röllyly toimiikin näköjään. No mä justiin tai... Näin. Me justiin saatiin pointti. Jaho, etti kaikki näkyy. Mä pääsin niinku ottaa Vidovin samaan tien. Hän tonttus petää tonttia. Tuo oli old school, tosi hyvä kombo meillä. Se niinku se ampu eensä, sitten Reinhardt hyppäs mun Helix-roketteihin. Missä se on? Vakaukaa sitä. Niin, Bidovi on täällä jossain. Mä näen sen. Se on tuolla. Se on täällä missä kaikki muutkin. Vittu, just olin painamassa E-tä, että olisin blokannut ton Macrin. Ai! Ne tulee tuon toista suunnasta! Totta kai, ne yrittää kiertää toiseen suuntaan. Ei saa! Se on hyvä taktiikka. Se on hyvä taktiikka. Ei niin saa tehdä. Tiilipitäppä. Ano nyt mä koetan ottaa turpaan niinkä. Ei tuo Macri menee ihan sekaisin kun minä oon täällä. Au! Dude! Stop it! Minä yritettäisin ampua. No minulle tuli apina ja Reinhardt. Se on niinku vähän vaan paha kompa. Kenen kanssa pelaat? Täällä on, no JM on äänessä, mutta kaikki nää on tässä. Joko mun katsoja tai JM kaverit. Au! Tarina Samista, olipa kerran Sami ja Sami kuoli ja heräsi henki, Sami kuoli taas ja heräsi henki ja sama jatkuu koko ajan. Se on periaatteessa joka kerta kun mä menen töihin. Au. Au, thank you. Saada se niiden Vidovi alas. Oho, tomaatti veti. Niillä on bastion! Ei pitäis olla kyllä ongelma kun minä oon täällä. Paitsi se ne tappoi just mut. Joo. Come on. Meidän pitää saada se pointti. Me saa pysyä okay, pointti. Okei, hyvä, tuo soitti pitää. Nice. Jeehe! Go team! Mä en käyttänyt ultiin, nyt mä käytän sen! Slash! En ehtinyt päästä. Sain sen Floris Lava Achievement. Nice. Ani sen! Ei vittu, mulla puuttuu se vieläkin. Niin puuttuu mullekin. Se on vittu vaikee saada. Päätkö joskus Masa Mainio? En. Musta tuntuu, että se on Edge Peakin juttu. Se on semmosten juttu, jotka haluu olla silleen lol, matkitaan Edgepixiin, saadaan näyttökentä. Joo, se yleensä menee. Että niin, jos se heti pelaa... Todennäköisesti just se, että jos yksikään suomalainen rupes pelaa nyt jotain Masaa Mainioon, niin se olisi just jotain semmoista, ei matkit Edgepixiin, mä et huomaa, Moro vaan lemon boosti. Ei ties olla mitään ongelmaa, kun mä oon täällä, meanwhile lopputiimi kuolee. Niin.
Ei mitään huolta. Everything's under control. Näköjään tää röllyli toimii ihan hyvin, mut musta tuntuu, että ehkä... Ne saatto ehkä nyt tota niinku... ottaa vähän niinku tämmösiä asioita, jotka saattaa ehkä tota... Counteroi meidän röllyli. Joo. Mä kimmottiin ton sarryä, sotiin, sarryä. Miksi se kuollu? Pitun vidoomi. Mä pitin kimmottaa sen sotiin ja sit se ei kimmottanutkaan sitä. Tomo, kuora oikeesti. Tuolla on Hanso. No niin onkin. Mä vaan päätin ilmoittaa, sori kun mä sanoin What? Sen. Miten mä kuolin? Mä olin jo niinku mennyt siitä läpi, kun mä kuolin. Nyt tulee liikaa tyyppiä vastaan. Ah, shit! Whoop! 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 Mulla on 11 HP:ta. Joo, kyllä noitte, nyt noitte juttu kyllä aika hyvin, noi tsarryä aika hyvin estää meidän röllyillä. Joo. Pitäis kyllä itekin varmaan ottaa tsarryä. Jep, sieltä se tulee, nop! Tadadadada. Toi Vinomi yrittää selkeästi mua tappaa, se luulee, että tietää mistä me mei. Pitäis päästä jotenkin tonne tän. Toi Mersu pitäis saa hoidettu. Toi Vidovi pitäis oikeesti nyt kuolla. No ei toi Mersu on edelleenkin paha, kun se vaan hiilaa ja boostaa kaikkia. Mä tapoin sen Vidovin, mitä vittua, mulla oli joku 2 HP:ta koko ajan. I don't quit till the fight's done. Wait, I'll kill you. I'll kill you. I'll kill you. Ah, oh, shit, täällä on jälleen väkeä. No voi vitun spam, se on oikein. Milloin ne oikeesti nerfaa tosta scatteri? Se on perseestä, mitä toi scatteri tekee damakee. Jep. Se on niinku, että sä ammut jalka, niin se tappaa keneet vaan. Se on ihan typerä niinku mekaniikka. Sinne pitäis olla joku semmonen diilejä, niin kun se rupee tekee sitä damakee se scatteri. Tai ne scatteri nuolet. Eikä niinku, että automaattisesti kuossuu, niin tulee. Tuo Mersu edelleenkin. Mun tekis mieli käyttää mun ulti, mut mä tarvii jonkun distractionin. Meidän pitäis saada toi Vidovi tuota pois. No mä osuin siihen, siihen jää milli HP:ta. Someone try it, take it. Joku yrittää. Lopetatko kohta streamin? No en mä nyt ihan heti just. Pitäisikö laittaa joku AV to HDMI konvertorttilaukseen, sit pystyis kuvaamaan siihen striimaan. Joo, siis se, ne on vaan yllättävän kalliita. Ne onks ne kalliita vehkeitä? God damn it. Tappakaa se! Yes! Kyllä me saadaan se nyt. Mä käytin mun ulti ihan surkeesti. No mä sain vaan, mä oon tripla aina. No niin, ja me sit, mä, kävel, sit mä kävelin Hanso ulti. Vittu, mä oon idiotti. No niin mä voin vaihtaa tyypin. Hauska. No hyvä. Hyvät sulla. Mä just niin, että mä sain jonkun 3 tai 4, että me päästiin pointille. Se oli kyllä tosi kiinnostavaa. Mä vielä niinku... Niin. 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 En mä tiiä. En mä tiiä jotain. Mun pitäis ottaa ite tota... Mun tekis mille hirveesti itekin kyllä jotain PS2-pelejä pelata. Ei vitsi, jos siistiä pelata kanavalla. Oh-oh. Ei! Ah, shit, fuck! Toi Samperi-apin. Samperi-apin. God damn it. Au! Tiukko tekki. Kyllä siis nyt on tosi tiukille, että se on sinällään jos me saadaan tuo takaisin, niin herran jumala. Sinällään toi on just tosi outoa, miten tiukka tää, koska meillä ei ole kumminkaan tankkia. No niin, sitähän minäkin. Vielä ehtii. Jep. Mä sain tuplan vielä tossa. Ei! Ei vitun mersi, mä en ehtinyt tappaa sitä. No kun mä sanoin koko ajan, että se versi pitää soijella. No kun mä yritin päästä siihen kiinni, mutta tapettiin ennen sitä. Muu tiimi, hei, te ei pysy pysyä nyt hereillä. Come on, dudes. Jos me nyt me... No, ei! Ei, liian nopeesti. Ei mitä, keke. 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 Gigi. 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 Tää Reinhardt-skini on kyllä kiva. Kiva värit. Hei!
Toi sun kuolema oli ihan paras. Oli kyllä toi lopetus ihan paras. Ihan paras lopetus. Saisko modit, koska ei oo oikein modeja, ei oo näkynyt? No siis JM-modi. Minä voin modata, jos tullaan tarvetta modata. Noniin, lootboxi aika. Here we go. Katsotaan. Hieno. Kaksi legendaria. Noniin, toinen duplikaat. Elä vitussa! No ei tullu. Vitu kusipää. Vitu kusipää oikeesti. Kaksi legendaria. No ei sentään. Tulla repisukin. Illan oelastus, illan pelastus. Sä no, ekalla, kaksi ekalla sain. Kaksi epiikkiä. Niin, kaksi epiikkiä. Ja toinen on emoto ja toinen highlight. Mä vaan arvasin, että sä, kun sä oot se epulit. Sä oot ilkeä. Tästä toisaalta miettii sitä, että mut puuttuu enää Torbjörni Ironclad-skini tästä eventistä, näistä eventskineistä, niin sit mulla olisi kaikki. Yep. Mitä tästä saa? Let's go. Let's go! Let's go! Wahoo! Ehin nimetä tuon yhden tiedosten. Genji 15.4.2017. Tulee kivasti Place of the Week ainakin setti, jos ei muuta. Niin. Tässä hyödytetään kaikkia osapuolia. Kaikki hyötyy. Kaikki hyötyy. Mulla, jos tulee liikaa näitä tämmösiä meidän porukasta näitä juttuja, niin tota... Niin mulla tulee vaikeuksia päättää, että kenestä tulee viikon vieras, kun mä en rupee laittaa enempää slotteja siihen, kun sit kaikki on silleen... Niin, otan minuut. Aina voi silleen, niin kun, jos haluaa varmistaa, että oma klippi pääsee, niin aina voi niin kun, sopia, että pieni tämmönen ekstra motivaattori rahallisessa muodossa, niin se on aina niin kun, semmonen pieni ekstra, minkä voi ottaa. Jep. Oottakes, mä yritän lisätä muita modeja tänne. Oottakes se, kun mistä ne vittu tehtiin ees? Mä otan mersi, jos ihmiset on silleen joo. Tuolta. Oota. Mitä? Nyt kaikki, katsokaa! Minun kautta mersiä. Katsokaa nyt, kun mun niin kaunis. Katsokaa! Hey, look at me! Tossa, noni. No kun mulla on aina ollut, mulla on aina ollut JM ja Teri niin kuin nyt tota, nyt on modena, niin nyt on Luukikin mode. Luukikin saat nyt moderoida. Mielisi määrin. Niin, siihen mahtuu vaan 4. Se on kyllä totta. Se eventti. Hei. No mitä? Taas! Missä sä oot? No mitä sä taas haluu? Hyvä. Ei kun vielä keltainen suihku! Mä en tiedä, miksi mä puhun sun kanssa tällä hetkellä. I don't even know. Koska sä tyksit mua niin paljon. Tyksit. Sä tyksit mua niin paljon. Tuolla on Zenyatta tuolla kaukana päällä, hauska. No se on Zenyatta idea, sen tarkoitus on pitää etäisyys muun tiimiin. Tai niinku silleen, että se saa piettyä on muun tiimin kasassa. Räjäyttäkää ne. Oh nice. Nice. Well done team. Toi oli tosi hyvin. Hyvä tiimi! Te ootte parhaita ikinä! Oho, mä en... Yllällä Torbjörn. Joo, ja se pitää turrettia kasata. No ei justiin antaa boostia, että tulee tappo. Joo, mitä vittu? Miten tää meni näin nopeesti? No, miksi joku hiilii? Moi. Mitä? Mä vaan juostan noitten päälle. Oh boy, meillä on tehokas. Tomatti! Mä pääsin sinne! Okei, se on kunnossa. I play Happyman Go every day. I play Happyman Go. Onko se joku biisi? Haluan vain Happymonia. Oot ilkeä. En mä oo ilkeä, kun mä vaan annan monet niille ihmisille, joista mä tiedän, jotka käyttää sitä hyödyllisesti. Alokot. Nuo ei pelata. No, mä ressasin tomaatin ihan turhaan! Hyvä! Mä tarvii apua, täällä on Torbjörni takana. No siellä on myös... Oh shit, shit, shit! Mä tapoin sen! Ah, help! Oh shit! Mä en pysty auttaa. Mulla ei oo ressiäkään, kun mä käytin sen tomaattia ja se kuoli!
Niin. Ei saatana! Nyt tomaatti, se on nyt sun vika. Tomaatin vika. Ei oikeesti. Ei oikeesti. Olet ihan ihminen. On kyllä oikeesti. Niin kyllä, se oikeesti on hyvä ihminen. Piiskaa tommosille, saatana. Se on kaunis ihminen, elää nyt kuule. Mä en halua kuolla. Siellä on Vidovi tuolla katolla. Haluatko joku mennä sinne? Ihan pikkasen puuttattu damage, ei mitään. Nice, hyvä tomaatti. Se oli tosi mitään. Ihan siis toi oli niinku niille kiitti kombo, että... Ihan kuin joku tahtis hiilii. Minä. Thank you. No mä hiilaan teitä parhaani mukaan. Älkää nyt. No, tiedätkö mitä siihen voi sanoa? Hiilaa paremmin! Niillä on mei! Mä oon hiileri, mä yritän hiilata paremmin. Ai, täällä on Lucio. Se varre jääty. Varokaa Reinhardti. Joo, ja tuolla vasemmalla on tuo... Ja sairas. Mä hiilaan sua, sä saat sen tulla. Nice. Niin täällä on jossain Torbjörn, niin mä yritän sen käydä hakemaan. Oh fuck, se on mun persessä. Onneks mulla on tää voittamattomuus päin, kun mä oon ultaan. Hyökkää Sami! Täällä on vittu! I need heals! No kun täällä on Torbjörn, niin minun kimpus, no niin, kiitos. Mä en voi oikein hiilata, jos mun kimpus on Torbjörn. Nice, hyvä. Oltsko hoitaa? Barriers on you, go! Yeah, Sami ja Jay, man. Yeah! Mä oon mem. Mä oon meemi vissiin sitten. Älkää kuulko silloin, kun mulla ei oo ressiä. Kuulkaa sitten, kun mulla on se, niin sit mä saan play of the game ultulla. Tapas se. No mä yritän. Mä muutaan sua, tapas se. Mä saan sitä! Minua! Au! Mä en saanut sitä, kun sitä hiilattiin kahdella, että kaksi tyyppiä hiilas sitä. Niin, miksi meillä on vaan yksi? Miksi mä joudun olemaan meidän ainoa hiileri? Niin. Siellä oli Jenny, että en tuo Harmony Orbi, ja sit sillä oli tuo Anaa vielä perässä. Niin. No ei, vittu. Eikös kaksi epikkiä menisi yksi legendarista? No periaatteessa, vähän riippuu miten se ajattelee. Du. No niin. Kimppuu vaan. Aha! Jätti mut. Fuck, ne käytti kaikki ultit. Ne oli kaikki ultit heitti tossa, ei se mitään. Ja ne sai yli minuut vaan tapettua siinä. Mulla on mun ulti. No niin mullakin. Ei tuo. Eikä tuo. Se on Zeta. Eikä oo, kun mä vaihon sen. Aa, sä oot vaihtanut. No minä menen. Mä voin ressata teidät, jos te kuolette. No niin, nyt please. Oh, damn it. Oh, hyvä. Oi vitsi. No damage boostattunakin riitti. Nice. Joo, hyvä. Kyllä me saatiin pari. No niin, nyt menkää. Puskekaa, älkääkä kuolko. Älkää tehkö mitään typeryksiä. Ehkä mun kannattais pysyä piilossa ennemmin kuin toi. On päällä, hyi saatana. Ei mitään, meillä on onneksi kumminkin yli neljä minuuttia aikaa tässä. Niin. It's fine. Olis kiva, jos tyypit kuolee, niin kuolis peiloon ja mä saisin ultin käytetty. Mua ammutaan aika tehokkaasti. I need heals. No mä hiilan sua koko ajan täältä käsi. No niin, mun pitää hiilata muitakin. Älkää please. Menkös siihen, jos kuolette, niin peiloudille. Oh shit! Joo, mä pidän stengis. Jos nyt menis vaan, kaikki menis payloadille ja mahdollisesti kuolee sinne ilman, että käyttää ulta, niin mä voisin ressata ja ultata. Sitten kaikki vois... Mulla on Reinhardti peräs! No mä hiilan sua koko ajan. Mutta joo, mutta ei se riitä. Ei riitäkään! Mä pysyn mut toinen hiileri. Ai mun selässä, vittu. Mä nyt damage boostaan sua, että sä saat vähän se damagea. Noniin. Ja taas tulee. Molten Core! Oh, aha, ultia. Ultia tulee. Ei perkele! Yes! Oh, kiitos! Kiitos Ultia! Pelastit mut! Au! Vitja, mä en sitä tajunnut tuo Torbjörn tuolla vasemmalla. God damn it!
Sony saa vähän liian vapaasti riehut tuolla. Nää, mutta yksi soitin on maukas. Mikä soitin? Meidän pitäis nyt oikeesti tota, vähän, nyt on vähän niihkeästi jääty kyllä paikalleen tossa. No kun tässä on nyt se, että kun kaikki menee yksitellen sinne kuolemaan. Jep. Eli kun se oli se, että kun kaikki menis sinne, ei tuhlattas ulteja ainakaan liikaa. Joo, mulla on ulte. Initiate, kaikki kuolis payload, että suu muutama kuolis payload. No, sitten mä ressaisin ja me saatas sitten tota... Tarpio, nyt ne käytti, sen jätti käytti ultit. Meidän pitää peitata niiden ultit pois, se on se juttu, meidän pitää peitata niiden ultit. No siinä meni ainakin, siinä meni. Joo. Torbjörnin torni, please. Nice! Siinä on anaa takana. Joo, pysykää payloadilla. Joo, mä pysyn. Jee, nice! Good job! Kun just se, että mä olisin saanut tuolla mun ultilla vaan ressattu, jos kaikki olisi kuollut. Niin sitten olisi ollut niinku ainakin saatu se. Tää oli just niinku pitikin. Kyllä. Loistava. Loistava. Pitäisikö vielä itekin aloittaa striimi tänään? Aloita ihmiset, okei, toi meni sotkuseks, tohon tuli tuo vittun Disconnect ääni, tai tuo mute ääni tohon, niin mä en nyt ota sitä. Joo. Ei vitti ottaa semmosii, old school on muikin, taitaa olla mulla yksi jo. Se on kello. Eipä mikä olekaan, on kello? Okei. Ei oo. Mikä on eipä kello? Eipä se ollutkaan old school, mutta katso jos tulee myöhemmin uudestaan old school on vielä. Ai kato, oisko lenku? Tää epikki. Vitu! Ei! Mä oon mun epikin. Fuckers. Mä saan lootboxin kanssa. Lootbox? Minäpä en sano. Katsotaan mitä mun lootbox sanoo. Mä oon siellä lootbox. Mä saan. Yks sininen. Ja on kaikki duplikeetteja, eipä siinä mitään. Ne ylläri. Siinä vaiheessa kun pelaa niin paljon, niin... Siinä vaiheessa kun on melkein 500 levelinen, niin vähän niinku on jo odotettavissa, että tulee duplikeitteja. Yep. Varsinkin kun on ostanut vielä niinku yhteensä 60 uuden eventin lootboxia ja ylijäämäkolikolla ostanut kaiken, mitä vielä saa. Mun kuottamatta yhtä skiniä. Tuli sinisiä. Niitä yleensä. Awesome Notsin seuraava patchi ei ole 3.6, vaan 4.0. Siinä tulee joku isompi päivitys. Kommentasi itteni on ylpeä. Se on kyllä siinä mielessä jo silleen, että joo, että mä annan itselleni hyvä niin kuin peukun. Se on se, jee, hyvä minä, hyvä meidän joukkue. Kello equals soitin. En mä tiedä, onko se mukaan niin? Kello yhtä kuin soitin? Ei se kyllä ole. Ei se kyllä ole niin. En mä tiedä, mitä toi GLS puhuu. Se laittoi kello yhtä kuin soitin. Niin silleen, what? Tossa uudessa tota Awesome Notsissa, niin siinä tulee vissiin nyt pidennetty tutoriaali ainakin siinä seuraavassa patchissa. Voitko mennä sarjalla tälläkin peliä? Oot hyvä sillä. No, en mä nyt hyvä ole, mutta kokeillaan, sure. Mä ollaan Defendissä. Otan tuon. It's only game. Why you have to be mad? Sovestilla on ilmiselvästi it's hyvä. It's only game. Why you have to be mad? Sovestilla on hyvä tota, niin kuin, päämäärä tässä elämässä, kun se on silleen, why you have to be mad? Mä veikkaan, että niiden puolella olisi joku supersuolainen jätkä. Näin, vähän niinku sinä. Niin. How about you, come and suck my nuts, birthday boy? So west, why so west? Oh! Jesus, älkää nyt naurattako mua, kun mua... Älä naurata. Älä naurata, mä en halua nauraa elämässä. Mä haluan olla vihainen mun elämässä. Sami, why you have a bad day? Mulle tuli joku biisi tossa mieleen, mutta unohtu samaan tien, kun mä rupesin miettimään sitä. Just se! Ei vittu. Ai, siellä joku Orski-Borski-mies on siellä. And I come from the west in my country. Sykä Putin vodka. Nyt tuo vittu, toi yks noitten venäläinen on silleen, että no, you didn't. Old school tiesi, että mä oon seksikäs. Tomaatti on silleen, ei!
Wow, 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 sieltä tuli Reinhardtin tehokas. Onko se siellä keskellä? Ne tulee sieltä yllältä. Ei! Meni sinne oikein. Pohjoisluusi, jos ei jää mut räppi. Ui saatana, mitä? Mitä ihmettä? Se oli mun tappo. No se Reinhardti halus mennä vitkään. Se laski vielä sen mun tapoks. Oh shit. Mä kaipaan lisää systeemeitä. I need more shit. Ai niin, ne tulee täältä, joo joo. Aaaa, oh, kattokaa! Oh Jeesus! Mulla on 10 HP:tä, missä meidän hiilerit on. Meidän hiilerit on! Ah, siinä! Nice, hyvä tomaatti. Tuli hyvä mieli, oh shit! Ai! Onks sillä pointilla joku? Ei oo enää! Okei, hyvä. Hyvä. Reinhardt lähti tsarkeen, kun Bastion tuliitti sitä ja vähetti sitä samalla tavalla pommilla. Mene Kenji hemmetti. Kenji, se lähti tänne toista kautta. Ei, kun se lähti vissiin piiriin. Joo, se on olevinaan kiertämässä, mutta... Olevinaan? Onks se aika olevinaan mies? Olevinaan tyyppi. Kyllä se kuuluu täällä jossa. Se on varmaan tomaatin kimpus. Ei, kun tomaatti tappoi sen just. Hyvä! I don't have to shit. Nice! Tomaatti, älä vie, mä haluun playoffi game, älä vie sitä. Älä vie multa sitä onnistumisen tunnetta. Löin sen kuoliaks. No se sai vaan joku quadruple tai quintuple killin tossa just. Todennäköisesti. Täällä on Gage. Me flirttaa vaan Rompun kanssa täällä. Meillä on Rompun kanssa täällä tämmönen kiva. Ai niillekin on nyt faraa. Niitä faraata just, että ei vitsi vois olla fara. Niin kuin meillä on Bastioni. Ah shit! Onno! Fuck! Sieltä tulee paljon väkeä. Okei, kyllä. Nyt pitää olla supervarovainen. Bastioni pitää kannattaa olla varovainen romppu. Varsinkin kun niillä on Genju vissiin. Joo. Ah, niillä on Lucio tulee toista kautta. Jostain muualta saa aika halvemmalla, mutta tää on ilmeisesti aika laadukas vekoti. Eihän niissä siis jo, ainoa ero luukikin niissä hinnoissa on se, että jo, ne on Kiina-tuotteita ne halvemmat. Taas totta kai kaikkihan on periaatteessa valmistetaan Kiinassa ja tälleen bla bla bla, mutta... Joku on pointilla. Niin on Genji. Ei oo enää. Ei ookaan, koska mä... Ei pah! Oi saatana, mua... Mitä? Mulla on... Miks mulla on vaan 17 HP? Mitä vittuu? Suojele minua, romppu! Joku jäi mun trappiin. Se oli hyvä, kun sä sanoit, että suojele minua, romppu, niin sitten kuului heti sille joku mei sanoi silleen njau! Mä pitää suojella, kunnes mulla on täydet HP:t. Aha! Hanso ulti! Älä vaan sanoa, että tulee tänne. Koska sit minä ja romppu kuolla. No niin, mä oon täynnä. Wait, what is happening? Heippa Tiiva. Mulla on nevi... Mulla on Genju. Help! Mulla on... kiitos. Kiitos, Osku. Mä melkein sain sydäri. Noni. Sattuu perseeseen, kun on noin pelottava meininki. Tulee paha mieli, kun on niin pelottavaa. Täällä on liikaa pelottavia ihmisiä. Hyvä, että sulla on hauskaa. So West on taas silleen. Vittu hienosti. Se ei huomannu mua kertaankaan. Oh fucking god. Mitä vittu? Oh my fucking god. Toi oli paras tappo, minkä mä olin. Mä tota ihan huitsen talteen, jos mä käytän sitä jossain. Oh fucking yes. Ah, täällä on joku. Niillä on Bastioni. En tiedä miksi. Yrittää puhtaa. Oh! Au, mä kuolin. Auttakaa, mä kuolin. Help, help. Help, help. Help, help. Bye, soldier. Help, help. No, nyt mä oon jo hereillä. Kontestatkaa vielä payloadiin, please. Nice, nice, boom! Seksi Junkrat! Ah.
Mut jostain kuuluu sellainen jatkuva surina. Joo, siis nehän niissä niinku halvemmissa ongelmat, ne käyttää semmosia komponentteja, että niissä tulee sitä häiriöntä tosi paljon. Joo, ei Suomesta saa. Tosi vähässä paikassa saa vaan. Kuuluva. Miten toi oli play of the game? Come on, Luki, kyllä sä nappat sen. Se oli sen takia, että se oli niin hauska. Ärsytä katsoa PC:llä fullscreen tätä striimiä, kun menee chattia. Joo, se on vähän ongelma, jos haluaa fullscreenin kahtoa. Jesus, älä kuole nyt sentään. Herra jestas, toi oli liian hyvä. Ei toi voinut olla. Miten toi mukaan oli? Game is weird, guys. Game is weird. Onko siellä Kelvi? Kuka on Kelvi? I don't know what is Kelvi. Yks vaan ihan hysterisenä nauraa, toinen vaan hiljaa keskittyminen yli 9000. Joo, siis se on just myös iso ongelma, jos mä niinku pelaan jotain niinku... Varsinkin jos mä rupean kompetitiiveä pelaamaan, mä keskityn 100% joka peliin. Mä tyyli vaan puhun silleen niinku jotain taktista tsiipadapa silleen oikealla. No, kyllähän minäkin puhun, mutta tää on quick play ja mä pelaan voice chatissa sunkaan, niin mulla tulee väkisinkin liian paljon hauskaa. No siis joo, siis... Tämmösiä niinku NSOV-videoita mä haluaisin joskus ihan tehdä, että niinku vaan joku tämmönen lössi niinku jotain katsoja tai tälleen, sit ois joku yksi tai kaksi kaveri voice chatissa, sit ne vaan pelaillaan perseellään pelissä. No niin, Luuki kuulit siitä, se pitää kanssa tulla mukaan. Tämmösiä pitäis tehdä niinku ihan siis niinku, nää on, kyllä mun mielestä OV-videot on silloin kivoja, kun niissä on joku vähintään siinä yks tai niinku kaksi ihmistä vähintään keskenään. Yksinään se on vähän silleen... Yksinään se on vähän, rupee olemaan liian taktista tai jotain. Tai ei ehkä taktistakaan, mut se on silleen, että mitä mä oon niinku aina huomannut sen niinku, jos mä niinku teen yksinään, joskushan mä tein niitä yksinään. Overwatch-videota. Sulta vaan loppuu jutut kesken. Sit sä vaan rupeet puhumaan jotain ylipääsemätöntä diipadaapaa. Joku deps. Hei, mä voin pelata Winstonia. Winston! Moikkeli Skoglis, terve vaan Raideri. Tervetuloa. Anna mulle Windows. Mä haluan pelata Windowsilla, eli käy Windunkalla. Pelaa Mac Greenillä. Pelaa Mac Vihreällä. Mac Vihreä. Kevät plus talvi. Joo, täällä on just se. Täällä on kyllä niin kevät talvi. Siis nyt on tällä hetkellä... Aamulla mä lähdin töihin, no niin oli hyvä, -10. Windows apinamakeri. Apinamaker! Windows hyökkä... Täältä tulee Windowsin tietoturvatankastaja. Ai kato, onks täällä Kellyä? Ei Kellyä, haluut sä kuolla, kiitos. Meillä ei oo vaan... Onks meillä ei oo hiileri? Tästähän tuli kivaa. Ai, täällä on okei, moi! Heippa! Nope. Meillä on kaksi pointilla, mitä vittua? On porukkaa pointilla jopa. Nope. Mä otan pointin. Apina. Merksin. Onks täällä ketään jolla vaan? Jesus! Nyt oli ihan liian monta tankkia noilla. Noilla on kolme tankkia. Niinku, me tarvitaan... No se on tripla tank. Metaan. Vittu, mä kuolin. No siis meillä ei oo hiilaria. Pomppulens pihalle jostain syystä. Oh. Pink Hat YouTube. Ootko Janne? Ootko Janne? Juhar Janne. Me tarvitaan se hiileri, by the way. Pink Hat. Kyllä niinku söpö, et se on niinku pinkki hattu. Pinkki You're cute. En mä tiedä, lasketaanko 25-vuotisena Jonneks? Ei, no kai mäkin oon sit Jonne vielä sitten sen myötä. We're all Jonnes now. We are all Jonnes now. Osi mennä tappaa niiden tuon Mersi. Mutta tiedät, no niin. Voi vitun Mersi. Kun niillä on hiileri, niillä on se etulyönti asemat, niillä on hiileri. Me tarvitaan semmonen. Loks. Minä olen nyt hyvin vihainen. Minä olen kohta hyvin vihainen. Mä yritän kokea vain kahtoa Mersiä tässä koko ajan. Heippa. Mersi hoidettu. Kenju hoidettu. Mitä apina on? Sarja död. Apina on kuollut kohta.
Ei se hii. Toi on musta vähän persistä, että minukka saa HP täysille, kun se ultaa. Jep. Mun mielestä se pitäis olla vaan silleen, että korkeintaan niin kun, vaan sen verran, mitä se normaalisti jos ultissa sitä OP:ta, niin sen verran. Eikä niinku täysille OP:ta. Se on ihan vitu OP. Got it. Nice! Hyvä, kun tuot sarja keskittyy. Tomaatti pelasti mut justiin. Tuot sarja keskittyy vaan olsko, eikä se yrittänyt tulla pointille, hauska. Okay. Hyvä kun toi tomaatti pelasti mut sillä, että mut sleepattiin, niin sit se tuli niinku laittaa vaan mulle se vaan kävi tappaa se Ana, joka nukutti mut. Mulla oli tää joku 200 HP, mä olisin todennä kuollu Analle tossa. Mielipide ne uudet skinit ja nämä Uprise. Uprise-eventti on ihan hauska minusta. Mä tykkään enemmän tehdä sitä Uprise-eventtiä, jossa niinku on niinku ne neljä, ne niinku hahmo, ne Reinhardt ja nämä. Joo, koska jos ottaa kaikki ottaa jonkun Genshin, jotkut tällaiset, jotka ei vaan toimi siinä. Joo, siis kyllä se jos siinä olisi, kun siinä on se achievement, että pelaa niinku legendary, niin että senkin jos pystyis vetämään niinku kaikilla, sillä all heroes -moodissakin, niin se olisi kiva mun mielestä. Jep. Okei, okay, nice! Hyvä mei. Oh shit, mei takana! Nyt on boostattu Genju. Minä liikutan payloadia, keskittykää työ niihin tyyppeihin. Täällä on Zarya. Go team, go! Meillä on hyvä tiimi! Kelpäs Genji skin uppraisin, se on kyllä siisti. Joo. Tappakaa se Mersi! Tappakaa Mersin! Nice! No voi herra jestä, miten se saa koko ajan? En mä tiiä. Ihan tonttutkin lähti yhtäkkiä. Sääli. Jep. Oh, no nyt on vähän liikaa porukkaa täällä. Hii! No nyt voitais mennä. Tuolla pitää mut jälleen kerran. Mulla on kilpi päällä, sä voit ultata. Oh, ei sittenkään. Kuolet ihan itun justi hyi helvetti. Oh, Genji! Tänne mä suojaan, tuu tänne kuplan sisään. No. Tuo kupla täällä ihan sitä vaatii. Sä voit täällä kato olla turvassa jonkun aikaa. What? God damn it, Sasuke! Sano, että supatkaa Pink Hat Y-tyn, niin tilaan. En. Sä saat tuosta... Luki! Time out! Luki, vedä sitä turpaa! Luki ei enää varmaan ees oo täällä mukana. Se on vaan silleen, joo. Mä menen tätä spaafenille, kun meillä ei oo hiileriä, mä tarvii hiiliä. Ah, tonttus tuli takaa, siis sillä vissiin katkestaan jotain, en tiiä. Joo, varmaan. Mä haluan vaan Tracer-skini. Se on ihan jees kans. Kaikki Uprise-skinit on kyllä ihan jees. Toi olisi Pinukka tosi lovi, mutta se ei. No kun niillä on se Mersi. Au. No Sasuke tappoi itsensä ampumalla ohjuksen minuun, kun mä olin naamalla. Noni! Ihan porras. Mulla olisi ulti, mutta mä en oikein uskalla mennä. Mun pitäis saattaa siellä kerran distractioni. No, mä voin katon mennä ite ultaa sinne niiden keskelle raivoapinana, ja sit mä voin jättää, sitä ennen jättää semmoseen hyvään paikkaan kuplaan, että sä voit ultata. God damn it! Sen yötä sai mut aika tehokkaasti, fuck. Hyvä Luki! You're a good man! Kyllä mä oon täällä, samalla vaan toi Amazon on tossa auki. Tuleeko muuten isot muuten postikulut? Saattaa tulla aika isot. Taas jos se on joku UK, niin silloinhan se ei varma. Mä just kultasin, että ketään ei tullut auttamaan. No kun minä olin kuollu! Mä otan taas sitä makea. Mä sanoin, että mä kuollin. Meillä ei edelläkään hiillä, ei saatana. Blizzard heittää pois ja tonttu saa penaltia. Ei saisi minukkaan antaa Charge se ulti, kun siis se on taas aivoa koko ajan. Jep. Ui saatana. Meillä... Hää? Sarja tulee yllää puolelta. Sarja ei osu. Se kato oli minun perässä tossa äsken. Ei, sulla on siellä hiilistä. Ehinkä mä saada sit vähän. Kyllä se. No, mä en hirveesti. Mä oikeesti vähemmällä äsken kuin mitä mä olin ennen kuin mä tulin siihen. Niillä on Widowmakerkin tuolla. Häh? No. Tapoittu Zeniota. Mutta Soldier on yläpuolella. God no, mä en... Just että mun on vaikea päästä kiinni kun mä oon täällä... Mä tahtisin oikeesti sitä hiiliä, että mä pystyisin tekemään mitään.
Mission ain't over yet. Koska on Tracer main. No joo, silloinhan se skini olisi vielä parempi. Taas. Au. Okei. Okay. Mä oon vähän jumissa. Mä jäin tähän vähän joku jumi. Ui saatana. Oikeesti, mä tarvitaan se hiileri. Mä tarvitaankin. Mut ku... Sit jos mä vaihan, niin mä oon aino, niin sit meillä ei oo tankkia. Kun mä joudun nyt periaatteessa avaa koko ajan. Nyt saadaan liikotettua payloadi. Tonttu täällä ylhäällä taas. No niin. Fuck! Multa loppu panokset just! Tääkin taas joku on se hiileri, mutta... Mikä on sun patteltakin? Mä näytän kohta. Tää on kestänyt kai se osaksi 2 tuntia. Ai tää striimikö? En mä tiedä varmaan. Kuue aikoihin mä aloitin, ei se kyllä silloin ole 2 tuntia vielä kestänyt. Jos tarkoitat tätä matsia, joo, tää kestänyt ihan liian pitkä. Meillä kyllä loppuu kohta nimittäin nämä aika muutenkin. Nee. Haluatko olla vähemmän autisti DPS ja pelata supporttia vaikka? Hyvä. Nice. Mä nyt on täällä peilolla. Joo, mä oon kanssa. Enhän mä voi tehdä mitään, kun täällä ei oo ketään. Me oltiin hoitamassa muita tyyppejä, dude. Au! Vittu, Genuatta ja Genji, vittu, kompa. Tiimistä ei oo silloin fiksumpi, kun ne ei oikeesti tajuu, että vittu me tarvitaan hiileri. Pääks pelaa sunkaan, jos vielä mahtuu. Meillä todennäköisesti tulee vielä 2. Mä käytän mun ulti, mutta se taitaa jää siihen, että ei meillä oikein... Ei me vaan saa vittu tätä, koska meillä on hiileri. Niin, me ei me saada täällä, meillä ei ole sitä sustainia yhtään. Meillä ei ole kestävyyttä, millä pitää team helossa. Niinku teamfighteissakin. Näin. No nyt me päästiin taas payloadin kuin pitkäksi aikaa. Niin ja meilasin tottakai. God damn it, Genji tuli ultilla, fuck! No niin. Me muuten saatiin tehokkaasti noita, mutta jep, nyt ne käyttää kaikki ulti. Ja haluan varmistaa, että me ei päästä enää sinne. Ootko nähnyt sen Star Wars 8? Joo, se oli tosi hyvän näkö. Ei kerkeä enää mitenkään, nope. Keke. No en nyt sanois. Juu, toihankin tästä lähtee jotakin muuta tekemään, kun nyt ei jaksa katsoa. Ei todellakaan tarvii jää katsomaan pitkäksi aikaa. Mene vaan, pidä hauskaa. Britti Amazonissa on 10,99 punta. Tarjouksessa, siis tarkoitat noi, ai minä sain. Ai se oli tää. Jeeeei! Mä oon ainut siellä. Sami. Jeeeei! I did it. I did so good. Lähetäks... Tosta oli hyötyy. Mennäks... Ai niin, nyt ne saattaa tulla automaattisesti ne tyypit. Jep. No pong. Tuli se... Oota. Jo sinälle jos... Meillä on 2, 4, meillä on 5. Joo, vielä yksi mahtus. Ah niin, tossa toi mun pattetakin. Niille, jotka nyt kysyy sitä. Ei paha hinta, no ei oo kyllä. Ai mikä? No se, että 10,9 punta on tarjouksessa semmonen niin kuin HDMI-AV-konverteri. Ei oo paha hinta. Varsinkin jos se niin on semmonen siis... OK-vehe. Ai siis, onko se nyt just joku semmonen, millä voisi jotain niinku... Niin, liittää niinku pleikkari 2 HDMIllä telkkari. Aa, joku semmonen. Mä oon miettinyt sitä monesti, mut kun niistäkään ei oo ikinä satavarma toimii. Ei tietenkään, ei noista mitkä. Siis ikinä ei oo semmoista satavarmuutta, että on niinku... On vanha teknologia vastaan uusi teknologia. Jos ne yrittää yhdistää, ne ei ikinä oo 100% varma. Mieluummin etsis semmosia, missä tota... Tai kun itellä ois lähinnä, että jos ite haluaisi jonkun tommosen laittaa, niin... Tai hommata jonkun tommosen, niin sitten hommais niinku... Ennemmin sit lähtis kahtoo vaikka jos vaikka modais pleikka kakkosen niin, että se menis suoraan HDMIllä. Niin, sepä se.
Imki, se näkyy nehän ruudussa koko ajan. Tehähän niitä Nessillekin, että Nessille on saatavilla niitä modauksia. Jep. Mä toivoisin, että joku tekisi semmoisen vähän niinku retro näitä konsoleita on tehty just se, että on niinku, saa niinku HDMI:llä, niinku mullakin on niinku retro vitonen. Olisikin vaan, kun tulisi semmonen, niinku, jos olisi Kamekupe, Pleikkari 2 ja Xbox, vähän olisi siistiä. Se olisi siistiä. Mä ostasin heti. Täällä on 45 arvostelua ja 4,5 tähteä. Joo, Luuki, mutta sä et ikinä tiedä niitä maanantai-kappaleita. Niitä sattuu olemaan. Mun kokemuksella kylläkin, no joo, siis Amazonissa saattaisi olla ehkä parempi chanssi saada hyvää, mutta eBaystä kautta siellä ei saa ikinä melkein hyvää, jos puhutaan teknologiasta. Miten James oot sitten kuvannut Kingdom Heartsia Pleikkari 2? Se ei ole kuvannut sitä. Mä aloitin Kingdom Heartsit, siis ykkösähän mä kuvasinkin Pleikka 2 ja kakkostakin mä aloitin jonkun verran, niin mulla oli semmonen etskäppi. Joo, easy cap. Se on aika easy lailla ensimmäistä. Se oli just joku 30 piuha. Mut kyllähän esimerkiksi Elgatossakin on semmoset, että sen saa liitettyä niinku Pleikka 1-2 piuhoilla tai SNESin piuhoilla tai vastaavilla. Sen saa ihan kytkettyä. Jep. Ja onhan niitä muitakin capture-kortteja olemassa, jotka suosii niitä. Mm. Mutta Elgato taitaa olla tunnettu ja se tiedettävi. Ja plus Pleikkari 2 sä voit ihan yhtä hyvin just niillä easy capillä striimata. Se on semmonen USB dongle, joka menee tohon USB-hen, ja sit siinä on ne AV-piuhojen paketti, se on siinä. Joo. Ja se samallahan menisi just, että jos Pleikka kolmosta tavallaan käyttäisi kartin kautta, niin se menisi sillä. Niin. Sääli, että siis, et se ei ole vissiin mitenkään silleen vaan päivityksen pätsäämällä mahdollista, että voisi laittaa Pleikkari kolmoseen sen rajoituksen pois. Tai samalla lailla asettaisi kuin Pleikka neloselle, että voisi nauhoittaa HDMIin kautta. Miksi jäämen? Se taitaa olla joku hardware-juttu se esto siellä Pleikkari kolmosessa. Pleikka nelosessahan se on semmoinen, että sä voi kytkeä päälle ja pois. Mutta sitten just, että jos sä kytket sen pois, niin sä et voi esimerkiksi capture-kardin kautta käyttää, niin capture-kardin kautta käyttää YouTubea, Twitchiä, kahtoo Blu-rayta tai tällaisia. Joo, siis sehän on, siis se on koodattu sisälle siihen, niin kuin ihan siihen kirjaimellisesti siihen mekaniikkaan, että se ei ole vaan mikään software-juttu siinä Blackberry 3. Jos se olisi, niin se olisi varmaan pätsätty jo aikoja sitten, että se olisi, samalla lailla valikkomoodi. Se helpottaisi huomattavasti ja vaikuttaisi videoidenkin laatuun mullakin varmaan. Saru olisi kyllä tässäkin ihan jees. No minä jatkan Saruilla. Pelaa yhden matsin. Joo. I fell left out. Me and Neil. Minä ja Neil. Me tunnemme, että olemme tippuneet pois. Olemme tippuneet kauas pois. Only one solo queuing. Neil. No. Kuka ei taas pitti pelata? Ei. Supponi, minä kai se on. Sinällään joo, saatte pelata ihan minusta mitä huvittaa, mutta jos niinku, no. Tois sanoa, peppuiluahan tää muutenkin. No on, mutta ei se, siis just, että quick play is not an excuse. Itseasiassa tää on lusiomappi. Tää on lusiomappi. Miks Han ei striimaa? Tarkoitatko siis JMiä? En mä tiiä. Miks niinku sulla ei pysty striimaat Overwatch? Mulla ei riitä prossussa tehot. Mä kokeilin eilen, striimasin pääosin PvE:tä, koska siihen mulla riitti just tehot. Mutta that's it pretty much. Voi jumala! Mulla on vittu devopit ja apua! No mulla oli niinku apina ja diiva perässä. Siellä oli paljon väkeä vittu kerralla, herra jumala. Tää on taas tämmönen, että haluaisiko tiimi olla vähemmän autisti DPS:ssä. Jos minä sanon, että sinä olet autisti, niin silloin se on loukkaus. Voi. Tää on niin mukava tää suola, kun tää striimi piti olla hyvän mielen striimi. Hyvästi, Tiiva. Mä sain tupla! Tripla! Nice. Play of the game, boys! Play of the game, boys! No niin, Junkratti, tulehan sieltä täällä ja lakkaa heittämästä niitä pommeja. Au! Minun osui pommeja. Oh, hello! What? Apua! Äkkiä pois! Apina alas! Yes. Goddammit! Sieltä tuli taas kerralla kaikki.
Nyt kyllä... Oh, mä en tiedä mitä täällä tapahtuu, mutta se ei ole hyväksi minulle! Ei mä oisin just ultannut. No okei, mä sain sen lusion tönästi. Se lusio ei osaa wallridea, kun se putoos noin nopeesti. Se on pudonnut jo kahdesti tuolla. Tai ehkä se ei vaan... Ehkä se ei vaan tajunnut. Tai sit se oli se, että se putosi niin keskelle sitä, että se ei huomannu. James-striimissä huomas laatueron Quickplay ja PvE välillä. Joo, koska siis mulla ei jaksanut pyöriä peli PvP:ssä niin hyvin. Et PvE:ssä se pyöri paremmin, kun ei ollut ns niin paljon sitä inputtia niin kuin vihollisilta. Mm. Oh, wow. Ja sinne menee apina! Ei, mitä? Ah, oh, se rakee! Se on vihainen se apina! Ja sieltä tuli myös... tuo Junkratin ultikin. Mun olisi pitänyt tajuta ultata tossa, mutta se vähän jäi. Niin, JM, se on sun vika nyt. Anteeks! It's your fault. Anteeks! Nyt pitäis kuupata, mä boostaisin meidät pointille. Mä unohdin, että mä en ollut enää sarjoja, niin mä vaan painoin left shiftiä sille. Joo. Wow! Oh shit! Ei ehkä olisi pitänyt mennä tuonne keskelle. Se oli vähän virhe. Ei, mä en pääse! No! You can do it! You can do it! Ei, ne tappuivat! Omot! You almost! Melkein! Sä melkein pystyt. Jos mä olisin päässyt sieltä ylös, mä olisin ollut niin iloinen. Mä olisin ollut Jeesus. Olen iloinen. Nyt! Missä tiimi? Mä oon täällä! Mä hoitelen D-vaa! Kun saa sen apinan vittu minun videopelistä. Apina hoidettu. Aha, täällä on silosuttiiva meidän tapaan. Sitten tulee junkie. Nope, ei tule. Nyt pietätään. Ne tulee todennäköisesti kerralla kaikki. Täällä on... Täällä. Ei oo enää. Mut kun mä en pääse ylös! Vittu. No onneks mä pidätin sitä niin kauan, et se ei auttanut paljon sille. Pitääkään nyt se pointti. No mä yritän, mut täällä on niin pituusti väkeä. Ja täällä on vihane apina. Jep, bye! Saaks se tuplan? Ei vittu. Sai. Se saatto vielä mun playoffi gamein tossa. Todennäköisesti. Saatto vielä, tosi mä sain 3 nopeesti tapettua, niin. Astettiin eli drone. Oho, onko hyväkin drone? Siellä kysyt, odotatteko Crash Bandicoot remakea, totta helvetissä. Joo, kyllähän sitä tulee odotettua. Siis mä meinasin, että mä voisin ennakkovarata sen vaikka ensin. Niillä on Oriisa. En kadu mitään! En minäkä... Nop! Siellä oli ihan liikaa kakkaa vittu. Niskassa. Ihan liikaa kakkea. Ei mitään, noi hyvin puski loppuun, pakko myöntää. Ikävä hyvin. Sami kiroili. Joo, sitä mä joskus teen. Vau, wow, ihmiset kiroilee. Onpas tosi helvetin uutta. Phantom 3. Aa, nice. Siinä on ihan kunnon rone. Haluatko olla lusio enää? Mä oon syyn metro. Päästäkää mut pointille lataa laasereita, niin me voitetaan peli. Se on muuten vissiin, onko se joku ihan virallinen juttu tai epävirallinen, että syyn metro on autisti? En mä tiiä. Netissä on liikkunut tämmönen, että syyn metro olisi autisti. Ehkä. Elikkä toisin sanoen se olisi niin, niin minun hahmo, kun mäkin oon autissi. Keraa. Mitä on keraa? Keraaminen. Keraaminen. En mä tiedä. En mäkään tiedä. Miten ne jo kerkis tänne pointille näin nopeesti? Lusio. Ah, totta. Au! Mitä vittua?
Goddammit! Mitä tuo damage yhtäkkiä tuli? Noilla on Diva, Orisa ja Winston. Ei myö vitje pärjätä mitenkään, jos ei, minä olen. Ei tällä kokoonpanolla. Ei kyllä todellakaan. Ehkä minä käyn jotain vitje mitään tankkia, kun ei kukaan muukaan jaksa yrittää. Oh boy. En kyllä aio ennakkotilata Crashia, koska viime ennakkotilassa meni pieleen. Ei siis ennakkotilata ei kannata. Jos ei 100% varmasti tiedä, että tää peli tulee olemaan hyvä. Koska niinku silloin sä laitat rahaa lupaukseen, että se peli on hyvä. Ne kaikki on ton Orisan jutun takana. Onko? Joo, ne on kaikki siellä. Mä oon yksin tää! No kun emme tiedä missä... Lauttaa. No kun meidän tiimi vaan mitä puhuu keskenään ja niinku ne ei yritä. Et jos nyt tiimi lopettais sen keskenään rakastelun ja keskittyis peliin, niin meillä olisi sekä hiilerikin, millä me päästään tää läpi. Noniin, no nyt me saa ihan pointti. Mut sitten... Nyt meillä ottaa sit vaan hiileri, niin me ei pystytä pitää sitä vaikka kovin kauan, jos tulee semmonen iso rynnäkkö. Jep, ja todennäköisesti tulee. Au. Ne, jotka ei lopetta servaamista, niin saa bänni. Mä laitan ne mun henkilökohtaiselle bännilisteen, että niitä ei enää ikinä oteta mihinkään tiimiin. Jep. Mä en typi onnistu ja varma onnistu kun Crash Remake ollenkaan. Au. Siis mäkään en oo 100% varma. Koska niinku mua pelottaa se, koska aina kun niinku vanhoja pelejä lähdetään työstämään uudestaan, niin mua pelottaa se aina. Siinä on aina pieni semmonen epävarmuus. Aina joku pieni. No niin, tuossa lukikin, että alkuperäisen kontrollit oli tosi höykät, jos ne korjaa, niin tunnelma saattaa kadota ja peli saattaa olla ihan helppo. Niin, se on. Tuntuu, että ne ei liikaa räplää niitä kontrolleja siinä. Mut elää luota liikaa kuitenkaan. En. Koska ei pie. Okei, siellä on siellä on Genji. Okei. Me edelleen tarvitaan se hiileri. Au! Sieltähän tuli paljon porukka. Alkuperäisellä kontrollilla tosi tönkyt. Niin, jep. Peli saattaa olla liian helppo, jos ne kärii. Niinhän se on. Mä veikkaan, että niillä saattaa olla ehkä joku ajatus siinä, että ne haluaa kumminkin niinku tehdä NS helpomman siitä. Koska silloin totta kai enemmän pelaajia ostas niitä ja tällä tavalla. Jep. Mutta en tiedä, siis tosi vaikea spekuloida, en ole kokeillut. Tekis mieli kokeilla edes jonkinlaista demoa ennen kuin se tulee. Toivottavasti ne samaa tekee jonkinlaisen. Miksi siitä on tullut demoaksi, että on demottu vaikka missä eri tapaa? Niinpä. Munkin olisi parempi niin lähteä tekemään sitten joku ensivaikutelma, kun pääsisi oikeasti testaamaan muuallakin kuin vittu Amerikkaan muuttamalla. Jep. Morjesta, Dextastor. Mitä sulle kuuluu? Tomaatti sai just ihan hirveästi tappoja. Koska mä assistasin aika paljon. No taas ne kaikki rushas siihen sen ultimateen. Overtime, okei. Okay. Come on, dude. Mä justiin perastin tiimi. Nice! Well done. Ai kato, Dextakin on täällä. Joo, Dextakin on täällä. Kauheeta, nyt rupes pelottaa. Pitäskö mä kakkaan tän kunniaks housuun? I poop myself. What the fuck? Minä en yritä vielä toisten kunnian äkkiä yhdessä. Samalta mulle. JM yrittää vielä aina kaikkien kunnian. Se ei ole mitään uutta. Niin se on minä oikeesti, joka täyttää 25 nyt. Eikä Sami yrittää vielä minun kunnian täällä. Joo, niin mä kato ajattelin sillä tavalla. Yrittää sille, että ehkä jotkut uskois. Niin. Hihihuu, sanoo jaksanut. Jos täällä toisten kunnia, niin se on Luke. Hihihuu. Eli jos tehdään vaan silleen, että kaikki yrittää vielä kaikkien kunnian. Sovitaan niin. Silloin on kaikki yrittää tasa-arvoisesti vielä toisten kunnian. Jep. Annetaan päästä niin, että pääsenkö mä? Pääsen. Täällä. Mä melkein kuolin. Jesus. Sain tapettu onneksi niitten apina. Ei tässä oo hiiliä, fuck. No ei meillä, niin milloin meillä on ollut hiiliä? Ei, mutta se ei ollut mitään hiiliä, niinku mitään healthpackiäkään. Haha! Oli sä ei huomannut, kun mä tulin sen viereen. Täältäkin on vitiä niinku healthpacki, come on. Hopi. Nopeemmin. Mä tarviin nyt sitä. Aaaaan! Oh! Noniin, tulihan se sieltä.
Okei. Mä en vaiha ihan jo sen takia, että mä oon käytännössä counteroin puolet noiden tiimistä, kun niillä on semmosia tankkeja, mitkä mä pystyn counteroimaan. Hyvä kuuluu, Batmaneita hakattu urakalla viime päivänä. Nice. Ne on kyllä hyviä pelejä. Ei Batmaneita hakata. Se on luonnottomuus, jos Batmaneita hakkaa. Onks ne ollenkaan vörtti? Ite en oo saanut yhtään niistä käsiini. Niin tarkoitat Arkham-pelejä. Arkhameita. Ne on oikeesti hyviä pelejä. Joo, kyllä mä sanoin, että Arkham... Apua. Origins on heikoin niistä. Mä en oo sitä pelannut. Mä oikeastaan City on ainoa, mitä mä oon pelannut. No niin, me saadaan pointti. Ulti tulee todennäköisesti, ei tullutkaan. Ei. Mä tarvisin hiiliä. I feel so naked without the heals. Koska muuhun tarvii kuin yksi osuma, niin mä kuolen. No niin. Oh shit, täällä on Farah. Farahi. Se metsästää minua! Jep, mä huomaan. Mä pääsen haneen. Mulla on edelleenkin 33 healthia. Se on epätoivonen. Se yrittää minua. Se luulee voittamansa siis desperate. Minut 1v1:ssä. Jep. God damn it, nyt se haki minut sitten. Meihän syömään. Moro vaan Lenni, mitä sulle kuuluu? Double kill. Double kill. Ne kontestaa, no! Justiin kontesta. Boop! Heippa Kenji. Kiitos. Se oli vähän au! Se oli vähän, se oli vähän au! No se oli vähän semmonen hankala nimittäin. Ja tulee... Täällä on Farah. No, täällä on vähän muitakin. Eikä oo. Oh, excuse me. Nää! Tiivamme pois! Go away! What? Come on! Ei! Toinen Junkrat sai mut. God damn it! Mikä on sun lempihero Overwatchissa? Todennäkö Soldier tai Junkrat, mutta mä hypin paikasta toisen. Junkratin saattaa viiä Orisa. Nice! GG! GG team! GG! Ja Arkham Knightia kannattaa pelata, vaikka se saikin ison kakkamyrskyn aikaan, mutta... Hei! Nois! En saanut POTG, niin te uskot saanut. Joo, minä tein lopettaa tämän striimin. Nyt alkaa nimittäin väsy tulemaan plus mun koira kahtoo mua vihaisesti. Mitä pikku Samu on semmonen sitä lupun väsyttää? Ja nyt, se meni mutelle. No niin, elikkä joo, kiitoksia niille, jotka tosissaan tulitte tähän striimiin. Oli aivan järjettömän ja kiitos tosi paljon teille onnitteluista. Se oli tosi ihana, että onnittelitte ja... En mä tiedä, te vaan saatte mun maailman jylläämään paljon vahvemmin. Ja tämän takia mä haluan tehdä tämän striimiä paljon enemmän, koska mä pääsin juttelemaan teidän kanssa. Ja siis se on vaan niin kun... Tää on asia, jota mä en vaan rakastan tehdä liikaa, joten... 25 vuotta on eletty tällä planeetalla ja todennäköisesti monta vuotta lisää tulen tekemään näitä videoita, joten kiitoksia teille todella paljon, jotka olette striimissä mukana. Te olette tosi söpöjä, ihania. Rakastan teitä. Ja muistakaa se oikein kauniin nähdä taas ensi striimissä. Ja heippa! Se on heippa, hoippa, hei! Mun pitää ottaa, että tää striimi ottaa kiinni. Ja nyt!